Tervetuloa Savosec 2024 tapahtumaan. Tilaisuuden järjestäjä Kuosec ry. Kerron vähän kohta lisää, että mikä on Kuosec ry, niin jää joku pikku muistijälki. Mutta ihan ensimmäisenä tervetuloa vaan kaikille paikalle, ketkä olette tänne fyysisesti jaksaneet tulla paikalle. Tälleen vaikka huomenna vapaapäivä, niin tänne sitten iltapäivää meidän kanssa viettämään. Ja tervetuloa myös niille, ketkä on tullut tänne muilta paikkakunnilta. Tiedän, että yksi junallinen ainakin on tullut pääkaupunkiseudulta ja ehkä jostain vähän muualtakin tänne porukkaa, niin tervetuloa vaan tänne lämpimään Kuopioon, vaikka tämä kelin puolesta ei välttämättä olekaan ehkä niin lämmintä, mutta toivottavasti meillä täällä on lämmin tilaisuus. Tosiaan, en tiedä, onko sille pitää merkitystä, mutta noin esitellä itteni. Olen Kinnusen Jarkko ja toimin tässä Kuosec ry:ssä hallituksen jäsenenä. Ja päivätöikseni olen Microsoftilla tietoturva-arkkitehti. Sitten niitä hommia siellä hommailen päivät pitkät ja illalla sitten Kuosecia. Ja erityiskiitos totta kai kaikille meidän sponsoreille. Täällä näkyy Advaniaa, Disobeyta, Siiliä, Kapsia ja Istekkiä. Ilman teitä me ei olisi saatu tätä tapahtumaa järjestymään. Et kiitos teille, että olette antanut meille tarvittavat resurssit siihen, että me saadaan järjestää tämmöistä tapahtumaa. Eikä ihan pikku aplodit meidän sponsoreille tässä. Jes, kiitoksia vaan. Ihan että lyhyesti, että mikä on Kuosec ry, jos teille ei vielä ollut tiedossa. Me ollaan tämmöinen pieni yhdistys. Meillä on mitäs meillä olisi, 40 jäsentä tällä hetkellä. Ja meidän tavoitteena on levittää tätä tietoturvan ilosanomaa täällä Kuopion alueella. Ja pääsääntöisesti pyritään järkkäämään tämmöisiä tapahtumia. Tämä Savosec nyt on tämmöinen vuosittainen isoin tapahtuma, mitä me järjestetään. Ja sitten me järjestetään myös kuukausittain tuolla ravintola Maljassa yleensä tilaisuuksia. Joka kuukauden 3. keskiviikko pyritään pitämään meillä siellä tapahtumia. Ja kuosec.fi nettisivulta löytyy sitten lisätietoja. En ruvennut laittamaan ihan hirveästi infoa tuohon slaidille, mutta sieltä löytyy muun muassa mistä meidät löytää somesta. Linkkari on oikeastaan LinkedIn. Meillä oli Twitteriä vielä, kun se oli Twitteri, mutta enää ei olla sillä aktiivisia, koska se on mennyt vähän huonoksi. Mut sieltä löytyy myös eri kommunikaatiokanavia, mistä meitä saa kiinni, sähköpostia, meillä on Discordia ja niin edelleen. Niin jos haluaa tulla juttelemaan meille ja huutelemaan meille ja verkostoitumaan muutenkin paikallisten kanssa, niin tervetuloa vaan sinne, ottakaa nettisivut haltuun. Sieltä löytyy myös ilmoittautumislomake, jos haluaa liittyä meidän jäseneksi, niin sieltä sitten löytyy. Meillä on semmoinen pieni 15 € vuosimaksu meidän jäsenyyteen, että ne on myös auttaa meitä tukemaan näitä tapahtumia, mitä me järjestetään. Niin kiitoksia myös meidän jäsenille siitä, että olette meidän jäseniä. No, Savosecista en kerro agendasta ehkä ihan hirveästi. Mä annan jokaisen puhujan esitellä itsensä, koska he osaavat todennäköisesti paljon paremmin kertoa itsestään, kun minä täällä niitä sönkkäisin teille. Niin antaa heille sitten oma puheenvuoro sinne. Ja se löytyy pätkästä, se ohjelma, jos nyt unohtuu. Ei ole kertaluontoinen että katselkee sitten sieltä pätkästä, mitä on. Ehkä yksi sellainen käytännön asia, että tuolta löytyy saniteettitilat tuolta minusta katsottuna vasemmalta takaa. Tuolta se löytyy vessan merkkiä, että sitten kun alkaa tuntua siltä, että pitää päästä vessaan, niin menkää sitten sinne. Meillä on täällä tarjouluja, ottakaa vapaasti. Siellä on ehkä hodareita vielä ja kahvia ja vettä löytyy tuosta automaatista, mikä on tuossa tolpan vieressä, missä on tuommoisia laseja, niin sitten kun alkaa janottaa huimaamaan, niin ottakaa vettä sieltä. Oliko mulla muuta? Ei, no niin, tää oli vielä. Jes. Ketä on paikalla? Meillä oli ilmoittautumislomake. Sinne sai antaa tittelin, kuka olen. Niin,
ajattelin, että ketä kaikkea meillä täällä on paikalla. Niin, tässä on semmoinen pieni fiba, että jos on ollut välilyönti, niin se erottaa niin kuin kahdeksi. Että siellä voi olla niin kuin cloud, niin se ei välttämättä jonkun titteli, vaan se voi olla cloud security tai cloud manager tai jotain siltä väliltä. Mutta täällä oli ihan hauskaa, että meillä oli yksi siivooja täällä myös. Tiedän kuka hän on, mutta en paljasta sitä teille. Onko hän oikeasti siivooja vai onko hän vain joku agentti. Tämän näköistä porukkaa meillä on. Verkostoitukaa vaan tauolla, jutelkee. Tehkää mitä lystäätte, kunhan ette riko paikkoja ja ollaan nätisti ja kiltisti. Oliko minulla täällä mitään muuta? Tyhjää ruutua. Ei mulla varmaan sen muuta, että nauttikaa vaan tapahtumasta ja eiköhän me oteta ensimmäinen puhuja tänne lavalle. Tuleeko Aapo? Onko Aapo täällä paikalla? On saapunut. Kiitos. Hyvä. Hei, tervetuloa. Ei, no joo, nyt kuuluu. Näkyykö? Ehkä. Joo. Tosiaan, katsotaan, tää on aika kovalla, mutta parempi vaan niin kuuluu sinne sikaosastoonkin perälle ja internetin yli. Mut joo, tänään on siis aiheena riko TLS ja hakkeroi kaikki. Mä en ole ihan varma, onko mä tästä aiheesta hirveästi puhunut suomeksi, joka voi sitten ehkä näkyä tässä kaiken näköisinä ihmeellisyyksinä, mutta lähdetään tutkimusmatkalle yhdessä tähän aiheeseen. Mä oon tosiaan Aapo, perustanut tässä viime aikoina tai pidemmänkin aikaa sitten tämmöisen oma yrityksen ja nykyään sitten kaikki tekeminen menee tämän yrityksen kautta ja siihen meneekin sitten aika hyvin aikaa sitten päiviltä ja öiltä ja viikonloppuilta ja tämmöisiltä. Mutta tehdään IoT-tietoturvakonsultointia, tietoturvatutkimusta ja pääsääntöisesti IoT-laitteita, että kaiken näköisiä. Sen takia tässä vähän kirosinkin, että tässä pöydällä on taas hirveä kasa tätä, että jos tekisi webiturvaa niin kuin kaikki muutkin, niin olisi vaan läppäri ja mies. Ei ole sitten niin läppäri ja tabletti ja 3 puhelinta ja 2 tukiasemaa ja mies. Mutta joo. Laitteet sisältää paljon kryptoa ja verkkoprotokollia ja niitä mä oon sitten paljon tutkinut ja tänäänkin tutkitaan vähän lisää. Ja Bug Bounty on tehnyt tommosissa ohjelmissa, varmaan muistakin löytyy ja tämmöisen European Cybersecurity Challenge Suomen maajoukkueen valmentajana. Oltiin tuossa just viime viikonloppuna sitten Ruotsissa edustamassa sitten 3 hengen lukio-hakkerijoukkueella sitten ja siellä oli niinku 7. tai 8 sija sitten sieltäkin. Niin näitä on ollut aina mukava tehdä ja jos kiinnostaa, niin tulkaa ihmeessä juttelemaan aiheesta, niin kerrotaan lisää. Mut mennään aiheeseen. Eli siis meillä on, kun puhutaan internetistä tai verkoista tai jostain tietokoneista tai mistä vaan, niin se nyt silleen yksinkertaisimmillaan on minä ja mitä minä haluan. Ja siinä on jonkinnäköinen jotain siinä välissä. Ja yleensä siellä on jonkinnäköinen internet tai muu verkko. Ja tämähän on kasa tietokoneita, jotka yrittää niin kuin saada sulle, mitä sä haluat. Ja se toimii jotenkin, kukaan ei oikeastaan tiedä. Ja ne, ketkä tietää, niin niillä ei ole aikaa siitä kertoa, koska ne on sitä koko ajan korjaamassa. Ja täällä tosiaan kaiken näköisiä konnia ja kelmejä siellä internetissä. Niillä on välillä mustat hatut, välillä hupparit ja välillä jonkinnäköiset puvut ja sliipatut tukat ja kaikkea sieltä väliltä. Ja kukaan ei oikeastaan ihan tarkalleen tiedä, että milloin siinä yhteyden välissä on joku tai milloin ei, koska ainahan siellä joku on ja jonkun tietokone. Ja varsinkin jos selailee internettiä jostain oudoista paikoista, niin kuin Savosek,
jos täällä näkyy semmoinen Savosek Legit VLAN, niin kannattaa miettiä kahdesti, että haluatko siihen liittyä. Ja tässä tosiaan tulee vähän semmoinen ongelma, että kaiken näköiset kelmit sieltä pääsee siihen internetliikenteen väliin, niin siltä täytyy jollain tavalla suojautua. Ja tähän on joku keksinyt tämmöisen Transport Layer Security, eli siis TLS:n, joka on siis puhutaan niin kuin end-to-end salauksesta tai sitten niin kuin päädytyssalauksesta tai mikä tämä nyt tämmöinen HELSEC-nimi tälle sitten olisikaan. Mutta tässä otetaan niin kuin, liikenne, salataan se ja sitten lähetetään se kohdepaikkaan ja otetaan sieltä jotain takaisin ja yritetään sitten, ettei nämä kelmit pääsisi siihen väliin. Teknisesti se on siis salausta, jossa on varmennepohjainen tunnistautuminen ja nämä on sitten tämmöistä, varsinkin tämä salauspuoli, niin hyvin monimutkaista matematiikkaa ja se yleensä on varsin hyvin tehtyä ja tutkittua asiaa, että sitä salauksen murtaminen on, niin kuin siinä kestää miljardi vuotta, vaikka käyttäisi Galaxin kaikkia tietokoneita samaan aikaan. Että sitä salausta ei oikein helposti saa murrettua, mutta yleensä sitten jotain ongelmiahan sieltäkin aina löytyy. Mutta me keskitytään tähän näin ja mun tämä tutkimus on tähän varmennepohjaiseen tunnistautumiseen hyvin vahvasti liittyy. Mä yritin tehdä semmoisen yhden slaidin, että mitä tämä niinku varmennepohjainen autentikaatio on. Eli lyhykäisyydessään meillä on varmenteita, jotka pystyy myöntämään uusia varmenteita. Eli pystyt käytännössä sun omalla ajokortilla tekemään sitten muille ajokortteja, jossa sitten lukee, että Aapo on opettanut tämän ajamaan ja se on niinku ihan hyvä ajamaan, niin sekin saa ajaa. Ja näitä siis toimii silleen, että meillä on jonkinnäköinen oikein hyvä ja luotettu varmenne, joka on tässä tilanteessa aapo.pem-varmenne, ja se on myöntänyt palvelimelle sitten oman tämmöisen varmenteen tai sertifikaatin, miksi joskus niitä kutsuu, vaikkei niitä siksi pitäisi kutsua. Ja tosiaan tämmöisen niin kuin aapo.pem-varmenteen avulla pystytään tarkastamaan palvelimen aitous, koska tässä TLS:ssä on semmoinen ominaisuus, että vaikka se salaus on tosi hyvä, niin sitä ei oikeastaan tiedetä, että kenen kanssa se salaus on tehty. Eli sen jälkeen, kun sitä salausta ollaan sovittu, että nyt tehdään salattua liikennettä, niin siinä täytyy myös tarkistaa, että kenen kanssa se sopimus sitten tehdään. Et jos sä jonkun pahiksen kelmin kanssa muodostat salatun yhteyden, niin se ei hirveästi auta, koska se niin kuin kaikki niin kuin liikenne menee kuitenkin sit sille pahikselle. Ja tässä tosiaan voidaan tarkistaa, että on joku tämmöinen myöntäjä, joka on allekirjoittanut palvelimelle varmenteen. Ja näitä sitten aapo.pemmejä on siellä käyttöjärjestelmä täynnä, että jokaisella maalla on vähän omia tämmöisiä ja isoja firmoja, ketkä sitten näitä myöntää. Ja esimerkiksi Let's Encrypt on tämmöinen myöntäjä, että siinä niin kuin aapo.pemmin tilalla olisikin Let's Encrypt ja palvelin on käynyt sieltä pyytämässä itselleen varmenteen ja pystyy sitten todistamaan, että minä olen aito palvelin sitten vaikka google.comille. Ja sitten siellä on tämmöisiä avaimia, niin palvelin sitten, koska nämä varmenteet on semmoisia vaan tiedostoja, mitkä sitten sisältää kaiken näköistä asioita, mitkä on tosi tärkeä ymmärtää, jos näitä tekee, mutta että tässä yhteydessä riittää, että vaan tiedetään, että on varmenteita ja sitten siellä on semmoinen avain, joka sitten, että aina kun sä annat sun varmenteen ja sä haluat oikeasti todistaa, että mä omistan tämän varmenteen, niin sä lasket vähän matematiikkaa tuolla sun avaimella ja sitten pystyt todistamaan, että sä palvelimena omistat tämän varmenteen, minkä sä annat sitten sille, kun ottaa suhun yhteyksiä. Ja tässä on nyt semmoinen, niin kun, että kun lähdetään miettimään, että miten tässä voisi mennä pieleen, niin täällä on paljon kaiken näköisiä outouksia. Että siellä nyt on joku varmentaja siellä, tietokone täynnä kaiken näköisiä varmentajia, jotka vähän eri tavoilla myöntää niitä varmenteita. Ja sitä nyt pitäisi käyttää, että silloin kun me muodostetaan yhteys, niin meidän pitäisi käyttää niitä meidän CA-varmenteita tämän niin kuin yhteyden tarkistamiseen. Ja siellä palvelimella nyt on joku varmenne,
joka on ehkä jonkun myöntämä, mutta eihän se, siellä voi olla mitä vaan. Ja sitten jonkinnäköinen avain sillä on, ja se laskee sitä matikkaa, mutta sen täytyy tietysti tarkistaa, että miten se on laskenut sen matikan. Ja tämmöisiä niin kun, ehkä tämän slaidin tarkoituksena on aiheuttaa suurta hämmennystä kuuntelijoille, että jos te olette hämmentyneitä, niin tämä slaidi on tehnyt tehtävänsä, koska ei kukaan ymmärrä, miten tämä niin kun toimii. Mä itse olen tämän kanssa työskennellyt paljon, ja kerta kun tätä syvemmälle tänne menee, niin aina tulee jotain outoa vastaan ja ihmeellistä. Nämä varmenteet vaan toimii tosi hassusti. YouTubesta löytyy varmaan lähemmäs kohta 4 tuntia minua selittämässä, miten nämä varmenteet toimii. Ja sit ne katsomalla voi ehkä päästä vähän lähemmäksi totuutta, mutta ei välttämättä niilläkään ihan tarkalleen sinne. Mutta se, miten tässä näin niin kuin varmenteiden tietoturvaa tehdään, niin siellä on paljon asioita, mitkä voi mennä pieleen. Ja niistä on ihmiset puhunut varmaan lähemmäs 15 vuotta, että millaisia voit tehdä itse varmenteita ja sitten yrittää antaa semmoista jollekin, joka muodostaa yhteyttä, että me kaapataan tämä yhteys ja annetaan jonkinnäköinen varmenne sille, mille me ollaan tehty jotain. Ja tässä on sitten, tälleen se toimii tosi helposti ja näitä hyökkäyksiä on paljon, mutta sitten tässä on semmoinen ongelma ollut sit perinteisesti, että vaikka näitä on helppo varmenteita väärentää ja kokeilla, niin tosi moni kuitenkin tarkastaa ne ihan ok. Ja tämän hyökkäyksen ei pitäisi toimia. Se on TLS-yhteys, mikä menee internetissä, siellä menee eri maiden läpi ja kaikkea, niin eihän tämmöisen niin kuin hyökkäyksen pitäisi toimia, että joku vaan niin kuin väärentää henkkareita ja esittelee niitä ja sitten jollain tavalla kaappaa tämän yhteyden. Mutta sitten kun tulee tämmöinen, mennään sinne oikeaan maailmaan ja meillä on ihan hirvittävä määrä näitä sovelluksia ja ne yhdistää ties minne, ties kuka sen koodin on kirjoittanut ja näitä niin kun yhteyksiä voi olla jossain yhdessä puhelimessa. Et jos liityt jonnekin wifiin, niin se muodostaa mahdollisesti 30 yhteyttä heti saman tien. Ja itse on sitten paljon tehnyt erilaista tietoturvatutkimusta ja tässä vaiheessa tuli semmoinen, että mä tein käsin noita juttuja ja sieltä alkoi löytyä. Et välillä aina löytyi joku ongelma, ihan täysin tunnettu ongelma tuossa TLS sitten tunnistautumisessa ja näitä sitten käsin kun tein, niin voi olla, että meni puoli tuntia, että sain yhden yhteyden tarkistettua. Ja sitten kun näitä tulee vastaan se 30 tai 100, niin sitten kun lähtee laskemaan matikkaa, että hei nyt niin kuin 100 yhteyttä kertaa puoli tuntia, se on 50 tuntia, että siinä on niin kuin 1 viikon duuni, niin sitten on ehkä, että mä voisin kirjoittaa tähän jonkinnäköisen skriptin, jonkinnäköisen automaation, mikä tätä tekisi. Ja tämä on niin kuin, että millään muulla tavalla ei vaan pysty niitä kaikkia tarkistaa. Ja tätä mä vähän googlailin, ei löytynyt oikeastaan mitään järkevää tapaa tätä tehdä. Ja varsinkin nyt niin kuin viime aikoina, kun on tullut tämmöinen Zero Trust-systeemi, että ei luoteta mihinkään, mutta musta tuntuu, että siinä on tullut joku hassu tämmöinen niin kuin ajatusvirhe, että me ei luoteta mihinkään, sen takia me otetaan meidän VPN pois päältä ja lähetetään meidän kaikki työntekijät maailmalle ilman VPNää, koska sitten ne kaikki tarkastetaan niin kuin, että koska on TLS. Niin tämmöisiä niin kuin, mullekin on tullut nyt aika monta firmaa vastaan, jotka on ihan ottanut VPN pois päältä. Et ei ole pakko olla VPN:ssä, kun menette jonnekin. Niin semmoisetkin koneet sieltä tulee sitten niin kuin satoja eri yhteyksiä, missä on sitten autentikaatio, tunnistautuminen toteutettu jokaisessa yhteydessä erikseen. Niin kaikki tämmöiset on tullut, että heitä nyt jollain tavalla näitä pitää lähteä tarkistamaan, että tekeekö nämä oikein. Ja kehitin tämmöisen työkalun, CertMitmi, ja tällä sitten pystyy näitä yhteyksiä tarkastamaan. Mä oon nyt tässä mennyt aika nopeasti, ja tästä ei välttämättä, jos ei tästä ole kuullut aikaisemmin, niin ei välttämättä ole mitään hajua, mistä mä puhun. Mutta tästä on niin paljon materiaalia jo
saatavilla, että mä nyt halusin ehkä keskittyä enemmän siihen, että mitä tämä työkalu nyt on tehnyt. Mitä kaikkea mä oon täällä löytänyt. Ja vois ihan vaan tästä niin kuin lähteä nopean demon katsoa, että miten tämä toimii. Niin mulla on tässä tämmöinen skripti, jonka nimi on networkstuff.sh. Ja se tehtävänä on, siitä voi katsoa näytöltä, jos haluaa, mutta että se, mitä se tekee, että kun joku yhdistää tähän mun wifi-tukiasemaan, niin sitten se kaappaa niitä yhteyksiä. Ja sitten täällä oikealla on tämmöinen CertMitmi-työkalu, ja sinne ne kaapatut yhteydet sitten päätyy. Ja tähän näin, jos mä täältä yhdistän, katsotaas, CertMitmi, Connecting, niin tänne vasemmalle, sinne nyt alkaa näkyä, että joku yhdisti meidän tukiasemaa, ja oikealla sitten näkyy tämmöisiä yhteyksiä, mitä tämä työkalu on tutkinut. Ja se, miten tämä toimii, niin täältä kun joku aina yhdistää meihin, tai yrittää yhdistää internettiin tämän työkalun läpi, että yrittää esimerkiksi mennä mtalk.google.comiin, niin me annetaan sille itse allekirjoitettu varmenne, ja se sanoo, että hei, tämä varmenne on huono. Eli se toimii oikein hyvin, ja sen ei pitäisikään hyväksyä näitä itse allekirjoitettuja varmenteita, mutta että mulla on täällä hirveä kasa nyt näitä erilaisia testejä, mitä mä ajan, kaiken näköisiä varmenteita sitten. Yksi tosi kiva testi täällä on, että mulla on Let's Encrypt-varmenne mun certmitmi.com-sivustolle, mitä mä yritän tarjoa, ja sehän ei tietenkään pitäisi toimia. Mutta sitten jos lähdetään katsoa täältä, lähdetään menee vaikka, mä nyt yritän sähköpostia lukea, katsotaan, saataisiko me se tänne näkymään jossain kohtaa. Siellä on ainakin login microsoftonline.comia. Katsotaan. Mä luulen, että sieltä pitäisi tulla jotain Hotmailiin liittyvää kohta. Mutta tää tosiaan tekee kaikennäköisiä hyökkäyksiä, niin nämä laitteet ei aina ihan tykkää olla tässä mun netissä. Mutta sitten kun pari kertaa täältä yrittää yhdistää, niin sitten se alkaa mennä läpi. Mutta täällä näin tuli tämmöinen yhteys m.hotmail.com, ja me yritettiin antaa sille meidän itse allekirjoittama varmenne, ja sitten se ei sitä tykännyt. Katsotaan, saaks mä tästä lennosta vaihdettua tätä. Voi olla, että nyt menee rikki, sori jos striimissä kuolee jotain. Niin katsotaan. Joo. Mutta täällä me ollaan nyt tämän mun Samsung tabletin puolella, niin tää sanoo, että me yritetään nyt liittyä tänne hakemaan meidän sähköpostia, mutta täällä on nyt varmenne, joka ei ole luotettu. Voidaan sitä katsoa, ja se sanoo, että hei, se on outlook.comille oleva varmenne, joka on luotu jossain kohtaa, mutta tästä ei nyt ihan hirveästi saa selkoa, mikä juttu tää on, mutta että tää nyt on tämän CertMitmin luoma varmennetesti, ja tästä me yleensä halutaan painaa cancel, että eihän me todellakaan haluta huonoja varmenteita sitten käyttää. Mutta se, mikä tässä työkalussa on se niin kuin oikein juju, on se, että se ei pelkästään anna näitä itse allekirjoittamia varmenteita, vaan se kokeilee kaiken näköisiä erilaisia. Ja nyt kun me kokeillaan tätä uudestaan, niin sieltä tuli, että täällä on nyt certificate isn't from a trusted authority, että meillä nyt on jonkunnäköinen digicertin mukaluoma varmenne, mutta sekin on itse tehty tai jollain tavalla ollaan yritetty väärentää sitä, ja tämä sovellus sitten katsoo, että sitä ei hyväksytä. Sitten kun mennään taas vielä kerran,
niin sitten se jotain tapahtuu. Nämä softat aina välillä ei tykkää tämmöisistä TLS-ongelmista, joka on myös yleensä varsin hyvä kiva asia, koska jos softat ei oikein ymmärrä, mitä pitää tehdä silloin, kun tulee TLS-ongelmia, niin se välillä kielii siitä, että siellä ei välttämättä ole ihan kaikkia juttuja mietitty. Ja mut katsotaan. Sitten jos me tosta vielä varmaan, no joo, vieläkin tulee jotain huonoja varmenteita. Nyt meillä on certmitmi.comille myönnetty varmenne, joka yrittää sitten Outlook, tai mitäs tää nyt on? Certmitmi.com on myöntänyt Outlook.comille varmenteen. Tämmöisenhän ei pitäisi mennä läpi. Ja sitten nyt me tässä katsotaan näitä sähköposteja ja painetaan täältä cancelia ja katsotaan, me ei haluta mitään huonoja varmenteita. Ja jossain kohtaa tämä nyt ehkä alkaa sitten toimia tämä meidän sähköposti taas tässä. Ja voidaan palata tänne toiselle puolelle. Katsotaas. Joo. Niin täällä nyt näkyy taas, että täällä ajetaan testejä sitten tälle mhotmail.comille. Mutta jos mennään vähän ylemmäs, niin täällä on tällainen. Ja jos tuossa nyt tarkkaavasti katsoo, niin kaikkiin, mistä se kysyi, niin painettiin cancel, eli ei haluta huonoja varmenteita. Mutta jostain syystä silti täällä me nähdään tämmöinen post-pyyntö. Ja miten tämä toimii siis on tässä, tämä yrittää kysyä, että onko uusia sähköposteja tämmöiselle osoitteelle. Ja tässä on tämmöinen authorization bearer token, joka on siis käytännössä meidän niinku kirjautumissessio. Eli kun antaa tämän autorisaatiotokenin Microsoftille, niin se antaa sulle sähköposteja sieltä. Ja tämä on siis nyt onnistuneesti saatu Samsungin tämmöisestä laitteesta mun Microsoft AD-tunnus kaapattua. Ja tämä nyt on erittäin huono asia. Ja täältä nyt saatiin kaapattua vielä jotain lisää. Mutta CertMitmi tosiaan toimii tälleen, että me kokeillaan kaikkea vastaan kaiken näköisiä testejä. Ja jos joku näistä meidän huonoista varmenteista hyväksytään, niin sitten me printataan tähän kivasti punaisella, että mitä me saatiin. Ja tässä on tosiaan demo. Ja yksi kiva asia, mitä mä oon tykännyt tehdä tässä näin, niin tässä on tosiaan tämä Wifin tunnus. Mä en halunnut pitää tätä VR-junaverkkonimellä täällä, mihin kaikkien teidän puhelimet varmaan suoraan liittyisi, koska tässä on nyt jonkinnäköinen valinta tässä näin. Mutta jos liittyy tuohon Wifiin, kirjoittaa siihen please hack me, niin mulla on juridinen oikeus sitten teitä hakkeroida. En ole ihan varma, että onko tämä täysin paikkansa pitävää laillista neuvoa, mutta haluatteko te liittyä tähän? Ja ne, ketkä ei halua liittyä tähän, niin käytättekö te niinku puhelimia tai tietokoneita missään ikinä? Koska jos te käytätte, niin joku siellä varmaan on välissä. Ja hyvin mahdollista, että kun mäkin menen tästä 4G läpi Teliaan, niin sielläkin voi joku nation state hyökkää ja sitten ajaa tätä täysin samaa työkalua sitten siellä Telian verkossa. Et voi olla, että tässä joka tapauksessa joku teitä häksää. Mutta voidaan käydä kurkkaa tuloksia sitten myöhemmin, että onko sinne jotain tullut, mutta siitä jos haluaa. Ja please hack me oli se salasana. Mutta joo, mikäs tässä siis tämä oli siis Samsungin sähköpostisovellus, missä on, katsoin jossain kohtaa, että siellä on miljardilatausta. Ja tätä on myös käyttää varmaan tästäkin huoneesta moni tämmöistä Samsungin semmoista punainen email, mikä siellä oli puhelimessa esiasennettuna. Ja sitä monet
julkispuolen toimijat varsinkin käyttää tämmöisenä sääntöisenä sähköpostin lukutapana. Voisi ehkä hirvittää, jos tietäisi ketkä kaikki. Mutta joo, tässä on tosiaan Samsungin sähköpostin tämmöinen Autodiscover Handler, jonka siis tehtävänä on, että kun sä laitat siihen sun sähköpostiosoitteen, niin se käy selvittämässä, että minne AD-palvelimeen täytyy käydä kirjautumassa. Siellä on Get HTTP URL Connection, joka siis muodostaa HTTP-kysely, eli se posti, mikä siinä näkyy. Se muodostaa, tämä on siis Javaa, Java toimii tälleen hassusti, että se rakentaa tämmöisen SSL Socket Factorin, eli siis tämmöinen funktio-olio, mikä antaa meille TLS-yhteyksiä. Ja siellä sisällä on tämmöinen Custom X509 Trust Manager, jonka sitten tehtävänä on tarkistaa, että onko se yhteys sinne palvelimeen hyvä ja että onko se varmenne erityisesti aito. Ja siellä on semmoinen funktio sisällä, jonka nimi on Check Server Trusted. Ja tämä Check Server Trusted toimii näin. Ja tämä on siis takaisin mallinnettua Java-koodia sieltä sovelluksesta. Se siis toimii silleen, että se eikä logittaa Testing Server Certificate huutomerkki. Ja sen jälkeen se kokeilee, että toimiiko tämä niin kuin Javan alkuperäisellä Trust Managerin Check Server Trustedilla. Että onko tämä varmenne hyvä varmenne. Ja jos se on hyvä varmenne, ei tule erroria, niin sitten se logittaa Server Certificates are trusted by Secure Trust Manager huutomerkki. Ja sitten se palauttaa tämän ja silloin kun mennään tuohon returniin, niin sitten tiedetään, että tämä server on trusted. Ja tässä on erittäin hyvä, jos te teette kooditarkastuksia, niin laittaa sinne greppiin, että kaikki rivit, missä on 4 huutomerkkiä, niin ne kantsii kyllä syynää niin kuin tosi tarkkaan, koska joku on juonut liikaa kahvia, kun se on kirjoittanut tätä, tai sitten siinä on ollut semmoinen nopea perjantai-iltapäivän sitten koodit ennen kuin lähdetään kotiin. Mutta kun käydään lukemaan Javan Trust Managerin lähdekoodia tai sitä dokumentaatiota, niin siinä on tämmöinen rimpsu. Mulla ei mitään hajua, mitä tässä lukee. Mä joskus sen luin läpi ja siinä käytännössä lukee, että onko varmenne asianmukaisen CA:n myöntämä ja allekirjoittama. Ja se siis tarkistaa, että onko se luotettu varmenne, minkä se palvelimelle antaa. Mutta tässä vaiheessa ei oikeastaan ole ihan varmaa, että mihin palvelimeen me ollaan ottamassa yhteyttä. Et jos on asianmukaisen CA:n myöntämä ja allekirjoittama varmenne, niin tähän on internet täynnä. Et suurin osahan, tai siis kaikilla nettisivuilla on asianmukaisen CA:n myöntämä ja allekirjoittama varmenne. Sitten päästäänkin, että siellä dokumentaatio, jos lukee oikein sinne loppuun ja pienellä brändillä siellä lukee, että hei, täällä on sitten tämmöinen toinen Java-luokka, tai mikä tämä nyt onkaan, jonka tehtävänä on sitten tarkistaa, että onko se nimi siinä varmenteessa sama kuin mihin me otettiin yhteys alun perin, joka on sitten funktio, mitä ei ikinä kutsuta siellä Samsungin varmennetarkistimessa. Eli mikä tahansa, mille vain sivustolle myönnetty varmenne kelpaa sitten tälle Samsungin sähköpostisovellukselle. Eli esimerkiksi meidän Let's Encrypt-varmenne certmit.comille. Ja tämä on iso ongelma siis TLS-tunnistautumisessa, joka koskee myös OpenSSL ja WolfSSL, että vaikka kirjoittaisi C:llä koodia, että jos näitä niin kun käyttää näitä kirjastojen, tämmöisten erilaisten SSL-kirjastojen sitten koodia suoraan, niin tämä on usein jaettu kahtia. Eli onko varmenne hyvä ja kenen varmenne tämä on, niin on 2 eri funktiota, jotka sitten, jos olette ikinä kirjoittanut OpenSSL suoraan koodia, niin se OpenSSL:n default secure context ei sisällä tätä hostname-tarkastusta, jolloin on tämmöinen mahdollisuus virheelle, että jos näitä molempia ei aja, että ajaa vaan toisen, niin sitten siinä menee joku pahasti pieleen. Ja jos joku voi mennä pieleen, niin se luultavasti menee pieleen. Ja sitten varsinkin, kun näitä yhteyksiä on niin kuin satoja, jotka sitten on, tai sovelluksia on satoja, siellä on useita eri kirjastoja,
niin sulla voi olla lähemmäs 1000 eri yhteyttä, minkä joku puhelin luo, kun se yhdistää internettiin. Ja jos sulla on 1000 eri paikkaa, missä joku voi mennä pieleen, niin siitä ottaa semmoisen keskiverto devaajan, niin ei se välttämättä lue sitä Trust Manageria pidemmälle sitä dokumentaatiota, että tämä on nyt hyvä. Ja tosiaan CertMitmillä noin 160 haavoittuvaa sovellusta on itse löytänyt. Sitä on niin kuin vähän hankala pitää kirjaa, kun niitä vaan niin kuin tulee ja mä oon näitä jonkun verran yrittänyt tässä laittaa ylös ja talteen. Mutta että Androidia, iOSia, Windowsia, Macia, Linuxia, pelikonsoleita, IoTtä. Suoraan löytynyt Windowsista, paljon ongelmia, iOSista suoraan, eli Apple ja Microsoftin kanssa on työskennellyt paljon, Googlen kanssa, Samsungilta on niinku useampikin haavoittuvuus löytynyt ja tällä hetkellä itse tiedän noin 80 sovellusta, mitkä on haavoittuvia tälle hyökkäykselle, mitä ei ole korjattu. Et jos siellä joku on täällä nyt CertMitmi Wifissä kiinni, niin ihan varmasti sieltä joku löytyy. Se, mikä on kysymys tässä, että onko se mulle ennustaan tunnettu nollapäivä vai ei, niin se on ehkä se isoin sitten. Ja lisää löytyy joka viikko, ja noin $160,000 on tullut Bug Bounty-palkkioita näistä. Niitä nyt on, jos tuosta laskee, niin on 80 korjattu, ja paljon on palkkioita vielä odottamassa. Ja osa näistä maksaa rahaa, osa ei. Samsungi maksoi tuosta, mitäköhän ne maksoi, $5,000 siitä, että korkkasin koko maailman kaikki sähköpostit, joka on niinku, en ole ihan hirveästi tutkinut Samsungin tuotteita sen jälkeen, koska niitä niin kun, pitää kuitenkin paljon käyttää siihen aikaa ja jos noin mehevästä isosta haavoittuvuudesta ei makseta, niin ei varmaan mistään muustakaan. Niin tosi paljon tyytyväisiä konsultointiasiakkaita. Olen myös kuullut paljon jutellut joidenkin kanssa, niin vaikka en ole itse ollut siellä sitten tekemässä jotain tarkastusta, niin paljon kuullut silleen, että hei joo, tuolla kävi tämä yksi firma kävi ajamassa sitä sun työkaluja, sieltä löytyi vaikka mitä, ja nämä on silleen, on myös paljon tyytyväisiä konsultteja ilmeisesti, ketkä sitten käy tällä sitten tahkoamassa fyffeä, mutta tämä on ollut tosi kiva projekti itselle, ja tästä on tullut paljon sitten hyvää kaikilta tietoturvatutkijoilta, että tällä on löytynyt sitten paljon, ja itse toki löytänyt myös paljon myös. Tässä on vähän CV:itä, jos niitä tykkää, eli tässä oli tämä Samsung email, mitä tässä nyt katsottiin, mutta sitten paljon Microsofti Windows-autentikaatio, se oli tosi kiva. Windows 11 sai kaapattua käyttäjätunnuksen ja salasana. Intune, erittäin mehevä siinä tosiaan, että jos teidän businesskone on tämmöisessä Intunessa kiinni, joka siis asentaa sovelluksia teidän tietokoneelle, niin jos se asentaa sen, tai jos se tietokone on internetissä tämän CertMitmin läpi, niin me sitten pystytään, tai löysin haavoittuvuuden, että se ei tarkasta varmenteita oikein, jolloin yhteyden kaappaamalla pystytään mielivaltaista koodia laittaa ajoon sinne koneelle, ja Microsoft maksoi siitä $0. Et korjattiin 3 päivässä, ja sori, ei ole meidän security-ohjelmassa mukana tämä Intune, että jos Intunea ajaa jossain firmassa, niin kannattaa ottaa huomioon, että sillä tosiaan ei ole mitään tietoturvaa sitten sillä tuotteella. Ja paljon tämmöisiä, osa näistä on vähän tämmöisiä katkeria tarinoita, osa on tosi kivojakin, niin kuin luki tuossa 160 tonnia, että kyllä tässä keskimäärin on tullut ja on tyytyväinen, mutta aina välillä harmittaa, jos ei tule kovin hyvää vastaanottoa näille, mutta tämä on vähän uusi ala, tämä tietoturvahaavoittuvuuksien sitten tutkiminen, niin palkkioita ei aina makseta. Tosiaan Windowsia, mielivaltaisen koodin suoritusta ja tilin kaappausta. Siinä oli Microsoftin IoT SDK, sehän oli ihan rikki. Kaiken viestinnän sieltä sai kaapattua ja väärännettyä.
on kaiken näköisiä siis valaisimista ja pistorasioista robotti-imureihin ja sitten tosiaan kaikki Azure SDK-pohjaiset tuotteet. IP-kameroista on löytynyt ja ties mistä siis. Käytännössä vähän tuntuu, että kun tarpeeksi vaan tutkii tuotteita, niin ei oikeastaan aina tiedä, että mistä. Ja se on niin kuin välillä tosi paljon yllättääkin, että joku tuote on ihan romu, mutta se tekee TL:ssä hyvin ja sitten joku Windows, mikä sitten niin kuin ei tee sitä hyvin. Viestintäsovelluksia. Tässä on niin kuin osa, mitä mulla on tuolla julkisena, mutta kaikkia näitä viestintäsovelluksia, mistä on löytynyt jotain, niin ei ole vielä julkista tietoa. Pelisovellukset on jostain syystä, siis pelit. Pelisovellus kuulostaa kyllä jotenkin tässä ääneen luettuna tosi väärältä. Mutta joo, sieltä pystyy kaappaa tilejä ja pelisisältöä pystyy muokata tai kaapata, joka siis pystyy tehdä jotain cheattejä sinne sitten, mitä on hyvin vaikea huomata, jos se cheatti ei ajeta sillä laitteella, vaan se on niin kuin täysin muokkaamattomalla laitteella ajettu peli, ja sitten sulla on joku wifi-tukiasema, mikä tarkistaa sitä liikennettä ja katsoo, missä viholliset sitten on. Ja juttelin tosiaan Unity-alustan tyyppien kanssa, kun ne on tehnyt vähän vaikeaksi sen TLS:n käytön, mutta ei, ne oli vähän silleen, että ei me ollaan pelifirma. Ei ole meille mitenkään tämmöinen niin kriittinen asia, että miksi kukaan haluaisi häkseröitä pelejä, ja sitten pelifirmat on vähän silleen, no kun tää nyt on tuolla, en mä tiedä. Ne tykkää tehdä pelejä, ne ei ole sitten että sit kun oikein tulee oikein kunnon jotain kovia tämmöisiä ongelmia, niin sitten ne korjataan, mutta ei ole myös pelkästään pelialan ongelma, mutta paljon kaikessa on vähän semmoinen, että tehdään se mikä on pakko. Sitten näitä salaisuuksia. Osa näistä on siis jos on monta slaidia näitä, osan mä oon tehnyt pentestaajana, osa näistä on sitten en ole vaan jaksanut julkaista vielä tai ei ole CV:tä tai jotain tämmöistä, mutta esimerkiksi pankkiautomaatteja, jos pankkiautomaatti yhdistää nettiin CERT-MITmin läpi, niin löytyy haavoittuvuuksia, millä sitten saadaan purettua liikennettä ja siellä tietysti skriptejä menee sitten palvelimelta pankkiautomaattiin ja sieltä saatiin jackpotattua rahaa ulos, se oli tosi siisti. Pankkisovelluksia. Tosiaan saadaan sun pankkitili tai vahva tunnistautuminen kaapattua ja sitten tiliä tietysti mielivaltaisesti käytettyä, kun on nämä bearer-tokenit ja tämmöinen, että ne on hyvin luotettuja sitten, että jos saat sen bearer-tokenin kaapattua, niin siihen luotetaan tosi paljon ja varsinkin jos sä oot siinä nyt wifissä, niin se liikenne menee joka tapauksessa sun kautta, niin se ei ole mitenkään outoa, että sieltä sitten tulisi toisia yhteyksiä, missä käytetään samaa tunnistautumista. Ja noin 10 kappaletta pankkisovelluksia, ehkä Suomessa muutama, who knows. Japanissa kävi just esittelemään tätä työkalua ja siellä sitten oli yhden pankkifirman edustaja liittyi tähän näin ja ajoi sen oman pankkisovelluksensa ja sehän tietysti saatiin hänen tili kaapattua ja se meni sitten korjaukseen hyvin nopeasti ja se oli silleen mukava. Mutta välillä sitten kun näitä löytyy ja lähettää jonnekin sähköpostia, että hei mä saan teidän rahat kaapattua tämmöisellä jutulla, niin ei sieltä välttämättä kuulu takaisin. Muutama näistä on ainakin ihan korjaamatta, mutta osa pankeista ottaa hyvinkin tosissaan näin, varsinkin kun sinne laittaa sitä PCI-taikasanaa, että tässä on nyt rikotaan PCI-vaatimuksia, niin sitten se on kuule korjattu viikossa. Käyttöjärjestelmissä siis ihan järkyttävä määrä kaikkea kamaa ja paljon erilaisia käyttöjärjestelmäpalveluiden tekemiä yhteyksiä saanut kaapattua tällä. Se on tosi iso siis hyökkäyspinta-ala, että jos saa että paljon siis jossain Android-ajureissa on haavoittuvuuksia, mutta nämäkin on semmoinen, että kun raportoit sinne, ne eka korjaa sitä 2 kuukautta ja sen jälkeen sitten ne menee jonnekin ja ne on sitten julkiseksi jossain kohtaa ja tämä on vähän ongelma sitten, kun nämä eri Android-jakelut käyttää niitä, niin se sitten täytyy mennä se korjaus sitten sinne kaikkeen. Niin näitä ei ole hirveästi tullut julkaistua vielä sen takia. Täällä on kaikennäköisiä siis valtiollisia tai pakollisia sovelluksia, että jos sä et halua paperilla tehdä asioita, niin sitten se voi tehdä joko netissä tai sitten tämmöisen appiksen kautta. Niin täältä on paljon siis henkilötietoja ja tunnistautumista saanut kaapattua. Muutama
sovellus, mitä nyt itsekin käytän, niin aina silleen vähän kun niitä ottaa ja kliksottelee, niin tietää, että kuka tahansa, ketä tässä Wifissä nyt on, tai netissä tai ISP:ssä tai maassa tai kuka vaan, niin pystyy lukemaan kaiken tämän tiedon tästä, mitä mä nyt sinne palvelimeen lähetän, niin välillä se tuntuu vähän pahalta, mutta eipä sille hirveästi mahda. Paljon tämmöinen niin kuin hauska asia on siis, paljon tämmöisiä sotilaskäytön appiksiä löytyy App Storeista. Jos osaa etsiä, niin ne on siis semmoisia, että ne on vaan hyvä tapa jakaa näitä sovelluksia ja niitä pystyy sitten sieltä vähän käyttämäänkin. Osa vaatii, että jotta sä pystyt käyttämään niitä, niin se vaatii jonkun tunnistautumisen, mutta jos sä hakkeroit sitä tunnistautumista, niin siinä ei välttämättä tarvitse edes kirjautua sisään ja tosiaan sieltä sitten niiden sovelluksien käyttäjien sitten paikkatilannetietoa kaapattua. Osa näistä on silleen julkisia, mutta mä en nyt ne on silleen tuoreita, niin en tähän nyt halunnut laittaa, että mitä ne oli. Ne on varmaan vielä käytössä, ne haavoittuvat versiot kuitenkin. VPN-sovelluksia, niin kuin sanoin, että parjasi sitä Zero Trustia, mutta eipä se VPN:kään hirveästi parempi ole. Muutama ainakin VPN-sovellusta saanut kräkättyä sitten. Ja jostain syystä siis iOSin WebSocket-kirjastot, mä en tiedä, oliko siellä siis niin kuin muutaman kirjaston on löytänyt, mutta aina se ei niin kuin ole ihan selkeää, että mitä kirjastoa ne on nyt käyttänyt, mutta iOSin WebSocket-liikenne on jotenkin semmoinen tosi oudosti isossa roolissa sitten näissä haavoittuvuuksissa ollut. Mä luulen, että siellä on joku Swift-pohjainen WebSocket-kirjasto, mikä on ihan rikki ja kaikki käyttää sitä. Niin se on kans työn alla sen korjaus, mutta ja tosiaan laitteiden seuranta ja etähallintasovellukset vähän niin kuin Intune, niin ei ole Intune ainoa esimerkki. Henkilötietoja saa sieltä tunnistautumista kaapattua AD-hen ja mielivaltaista koodiikin osassa niistä saa ajoon. Antivirustuotteet on yksi semmoinen hauska, ainakin varmaan 3 eri antiviruksesta. Varmaan 2 niistä taitaa olla 0 päiviä tällä hetkellä, että jos asentaa kasa antivirustuotteita koneelle, niin ne varmaan nopeasti löytyy nekin, mutta ne on nyt ollut korjauksessa varmaan joku 8 kuukautta, niin eiköhän ne jossain kohtaa sen sitten korjaa. Luultavasti ei. Ja mielivaltaista koodia saa ajettua sinne koneelle sen tuotteen läpi. Tässä oli niinku aika paljon näitä. Ja tässä on myöskin täällä on hyvin hankala ehkä follow-uppaa kaikkia näitä, koska siis niitä on satoja, mitä mä oon löytänyt. Ja kuuluu, että yksi ranskalainen tyyppi, ketä ajoi siellä Ranskassa, niin se sai ainakin 4 ranskalaista pankkia ja ties mitä sitten, kun tämä vaatii sinänsä, että sä pystyt käyttämään niitä sovelluksia, että sä voit tarkistaa, että onko ne hyviä. Ja niin kuin sanoin, olin siellä Japanissa, niin sieltä sitten paukkui paljon haavoittuvuuksia niistä eri japanilaisista sovelluksista. Ja tosi paljon näistä on semmoisia, mitä ei välttämättä, on tosi hankala raportoida ja tosi hankala sitten korjata, jos niitä ei ikinä raportoida, ja vaikka raportoisikin, niin ei niitä välttämättä kiinnosta. Ja tämä on vähän tämmöinen hassu tietoturvatutkimuksen ala, että tämä ei ole hirveästi tehty. Osittain sen takia, että tähän ei ollut hyviä työkaluja, ja sitten tämä tosiaan tämä mun CERT-MITMI-työkalu nyt on tämän puutteeseen sitten rakennettu, ja löytyy GitHubista. Sieltä löytyy myös Defcon-puhe sitten, josta tässä jos on sitä teknistä detskua niille, ketä tämä kiinnostaa. Mutta lyhykäisyydessään tässä oli vähän kaiken näköistä. Ja tänään tosiaan mut löytää täältä Kuopiosta, huomenna Berliinistä. Mutta katsotaan vähän. Mulla on aamu 8 lento, niin katsotaan mikä vähän pelottaa tää Kuopio. Mutta mä luulen, että meillä on tässä vielä varmaan 5 minsaa. Niin vois jos on jotain kysyttäviä, niin ehtii varmaan 2 hyvää kysymystä ainakin tässä kysymään. Siellä. Koordinoitteko te jotenkin vaikka sen ranskalaisen tyypin kanssa siitä, että kuka on rapsannut mitäkin minnekin, vai löyttekö te niitä rapsoja ihan randomisti?
Joo, eli siis kysymys oli, että koordinoinko minä näitä niin raportointeja ihmisten kanssa, esimerkiksi sen ranskalaisen tyypin kanssa. Ja jonkun verran se on osa näistä, että sieltä aina välillä tulee jotain, mutta sekin on niitä vissiin rapsailu siellä erikseen. Ja en oikeastaan tiedä paljon siis suomalaisten kanssa, että aina kun joku sanoo, että hei, on löytänyt jotain CertBitmillä, niin mä mielelläni kerron, että onko mä sen jo raportoinut. Ihan vaan sen takia, että ei sitten tarvitse mennä siihen rumbaan, jos se on jo tunnettu. Niin silleen tosi mielellään näitä pallottelen ja myöskin sitten kun näitä on niin paljon tehnyt, niin on hyvää insightia siihen, että mikä juttu siinä tai että onko siinä jotain, mitä siitä voisi vähän lisää tutkia, niin tietää tarkemmin, että mikä se sitten haavoittuvuuksien semmoinen vaikutus on, että osaa sitten kertoa sinne tarkalleen, että saa tarpeeksi sitten sieltä book bounteissa mennään näillä niinku laareilla, että pääsee sieltä medium-laarista siihen high-laariin, niin se sitten tulee enemmän palkkioita, niin tämmöisiä juttuja pallottelen kyllä. Mikäs firma maksaa parhaiten pakkoon? Tai voisiko se muotoilla, että ketä kohtaa on vähiten katkera? No siis kuka maksaa eniten, niin mä luulen, että siis Microsoftilta on tullut, vaikka niin kuin pärjäsin, että Intune on siitä ne ei maksanut, niin Microsoftin kanssa on ollut mukava tehdä juttuja ja Windowsista varsinkin ne maksaa sitten isoja summia rahaa ja siellä on niin kuin, sieltä löytyy paljon näitä. Ja tosiaan, jos haluaa ajaa CertBitmiä, laittaa mulle viestiä, mä voin vähän neuvoa, jos sitä ei saa käyntiin. Koska tämä on semmoinen, että varsinkin siis, jos tekee pentestejä työkseen, niin eihän niitä kukaan ole ajanut sit CertBitmiä luultavasti jotain enterprise-hommaa vastaan. Tai varsinkin jossain niin kuin ympäristössä, mihin ei muuten oikein kukaan pääse tutkimaan, niin sieltä löytyy tosi hyvin ja paljon kuuluu aina toilta, että hei, en voi kertoa, mutta kävin jossain ja ajoin siellä CertBitmiä ja löytyi juttuja. Niin niistä on aina kiva kuulla, vaikkei ihan tarkalleen tiedä, että kuka tai mikä tai missä. Joo. Hei, kiitos inspiroivasta puheesta. Kysymys kuuluu, kuinka paljon se vaatii oikeasti käyttäjältä sitä cancelin painamista, että se taika tapahtuu? Ja kuinka paljon noista oikeasti tapahtuu ihan automaattisesti, vaan kytkeytymällä siihen verkkoon, eikä vastaa mitään niihin sertifikaation paska-dialogeihin? Joo, eli siis kysymys oli, että miten paljon pitää painaa cancelia, kun tätä tutkimus tekee. Ja siis cancelia ja retry pitää joissakin sovelluksissa painaa aika paljon, ja joissakin ei oikeastaan yhtään. Että se tekee sen niinku siellä taustalla eikä kysy mitään. Ja vähän semmoinen, että varmaan puolet haavoittuvuuksista on semmoisia, että kunhan se vaan sovellus on päällä, niin sit sen saa kaapattua. Ja tosi paljon semmoisia, että ei tarvii siis kliksutella ollenkaan, ja osassa tarvii sitten, niin voi olla, että pitää kliksutella ja sammuttaa sitä sovellusta, ja se menee jotenkin ihan tilttiin, niin täytyy sulkea sitä ja käynnistää uudelleen. Mutta se mikä tässä on, että tämähän on tietoturvatutkimustyökalu. Et sen jälkeen, kun me ollaan klikattu sitä cancelia 7 kertaa ja tiedetään, että se 8. testi toimii, sillä saadaan kaapattua, niin me voidaan rakentaa työkalu, joka kokeilee vaan sitä. Ja me pystytään katsoa, että vaan tähän yhteyteen käytetään tätä, jolloin se on ihan täysin näkymätön, ja se toimii sitten huomattavasti paremmin. Ja ei tarvitse yhtään kertaa painaa cancelia tai retryä, koska se testi menee aina toimii. Ja sillä niin voi tulla nyki hihasta tuossa jonkun tauon aikana. Tässä oli vielä tällainen. Niin katsotaas. Mä otan tänne tästä, sori, koska täällä on katsotaan. Mä en kehtaan näitä näyttää, jos sieltä löytyy jotain oikein pahin nollapäiviä, mitkä on raportoitu. Niin. Joo, te ootte kuule ollut hyvä yleisö, mutta turhan tietoturvallinen yleisö niin sanotusti. Tällainen ei ole hirveästi liittynyt. Mutta joo, päivän aikana sitten kun liittykää CertBitmiin ja katsotaan. Kiitos. Check. Joo, onko mä tilaan jonkun rekka-auto, miten sä saat noin kamat pois tuosta pöydältä, että sulla on niin paljon, riittääkö kainalot? Katsotaan.
Kato, tässä on ammattimies. Annetaan vielä yhdet aplodit Aapolle. Yes. No niin, homma jatkuu ja käykää ottaa kahvia ja vettä silloin kun sille tuntuu, jos vaan fyysisesti pääsette livahtamaan jossain vaiheessa. Mielenkiintoisia puheita vielä tulossa. Ja itse asiassa otetaan suoraan lentokentältä meidän seuraava puhuja. Hän saapui tuossa 7 minuuttia sitten. Toivottavasti hengitys on tasaantunut siellä takahuoneen puolella jo, niin annetaanpas isot aplodit Sami Laiholle. Tin. No niin, check. No niin, hei. Täällä on tämmönen piuha, jonka sä voit laittaa tuohon sun koneeseen. Niin. Mä voin vähän aikaa tätä tässä vielä pideskellä. Niin. No niin. Kiitos. Annetaan lava herran haltuun. Herran haltuun. Joo, täytyy sanoa, että ei ole kyllä tällaista tahtia ollut kyllä vielä missään. Mä lähdin siis aamulla Antwerpenistä. Mulla oli sessio 8.30–9.30. Lähdin Antwerpenistä suoraan sessiolta juosten kentälle, tai siis taksiin. Google ilmoitti, että sieltä tapahtumapaikalta lentokentälle niin matka kestää 25 minuuttia–tunti 50 minuuttia. Se on hyvä haarukka, että sitä helppo. Sitä ei ollut onneksi ruuhkaa. Sitten mä syöksyin suoraan koneeseen. Sitten mä tulin kone oli myöhässä. Mä tulin Helsinki-Vantaalle. Siinä vaiheessa, kun mä tulin koneesta tulos, oli 10 minuuttia siihen, että Kuopio-kone lähtee. Mä juoksin portilta 23 portille 9, eli sinne ihan huitsin kuuseen. Juoksin sen puolesvälis matkaa. Mä olin unohtanut laittaa, kun mulla oli läppäri siinä lennolla, niin mä olin unohtanut sulkea tuon läppärirepun taskun, niin se aukeaa silleen kokonaan se reppu semmoisessa levyksi, niin se levähti kokonaan siihen keskelle käytävää. Sitten sen jälkeen koneeseen 2 tyyppiä oli tulossa jatkolennolla Kuopioon, niin niitähän ne odottaa, kun niillä on sama lippu. Mutta kun mulla oli 2 lippua, mulla oli Helsinki-Brysseli ja sitten Helsinki-Kuopio, niin eihän ne odota mua, jos mä tuun myöhässä. Sitten siellä oli 2 tyyppiä, jotka oli jatkolennolla, sen takia ne venas sinne, sitten aivan läpimärkänä siihen pienen ATR:n penkkiin, semmoinen hirveän kokoinen jääkaappipakastiyhdistelmä istui siinä penkistä katsomassa, että et ole tosissaan, sä et tulos tohon. Sitten aivan läpimärkänä hiestä. Sitten suoraan lentokentältä tuohon Mersuun, tuohon pihaan ja 10 minuutin päästä lavalle. No niin, selvä. Tämä onkin optimoitu tämä päivä, ei ole niinku turhaa missä näkyy nämä mun slaidit? Ai siellä. Tää on vähän huono reso, mä vaihan tämän vielä, kun tää on noniin. Että tää tämmönen pieni niinku sähläminen ja tärinä, niin tässä on ollut vähän kaikenlaista. Vaihdetaan tää. Koska se sopinee tuohon ruutuun hieman paremmin kuin tämmönen erikoinen Lenovon. Noniin. Sitten mä en luota. Nämä on näitä ihanuuksia nykypäivänä, että kaikki puhuu sähköautoista. Mistä täältä saa sähköä? Tosta. Ei tosta. Joo, nämä on näitä ihanuuksia mun mielestä. Kaikki puhuu siitä, kuinka niinku akut kehittyy ja sähköakut kulkee pidemmälle. Niin miten niinku kukaan ei osaa rakentaa PC tänä päivänäkään? Tämä niinku 13 tuntia lupaus akun kestosta. Lähet Windows Defenderin päälle, niin semmoinen 3,5 tuntia on aika hyvä suoritus. Se on sillä vähän samalla sapluun alla kuin se Google Maps, että pientä heittoa. Mä sain jo. Mä en niinku luota tähän, kun mä en muista, että onko tää ollut aamulla kiinni vai ei. Ois se kyllä ehkä just voinut tän setin riittääkin. Tosiaan, te saatte nyt tämmösen sirkusteemaisen esityksen, koska sattumalta tää oli silleen optimoitu, että oli kuitenkin sama esitys aamulla ja täällä, joten täällä on tämmönen hieno, älkää välittäkö tästä. Ihan sairaan hieno konferenssi oikeasti. Jos haluatte Euroopasta mennä johonkin konferenssiin, 2000 henkeä, niillä on niin kuin 1 miljoona budjetti. Siellä oli enemmän siinä konferenssikeskuksen ulkopuolella oli enemmän huvia, kun oli tämä aihe oli sirkus, niin siinä ulkopuolella oli siis enemmän niin kuin noita laitteita tuotu siihen pihalle kuin mitä Särkänniemessä edes on. Siis siellä oli kaikki vekkulat ja kaikki, ne oli tuotu siihen pihalle ja ilmasta limpparia ja belgialaisia vohveleita ja kaikkea mahdollista. Siis ihan sairaan makea paikka.
varmaan 120 erinäköistä klovnia ja yksi puhuja oli siis oikeasti, mä en tiennyt, että on tosiasia, mutta silloin oli oikeasti siis kloonikammo. Niin se ei meinannut päästä sinne huoneeseensa puhumaan, kun se pelkää ihan kuollakseen klooneja, semmoinen amerikkalainen. Ja se sitten, mutta niitä oli siellä puujalalla kävelijöitä ja kaikki mahdollisia akrobaatteja sun muita pyöri koko ajan. Ihan sairaan hieno. Mä olin aivan niin kuin myyty. Mutta joo, mä ajattelin pitää tämmöisen maailmaa parantavan luennon tähän, joten puhutaan vähän siitä, mitä mä roolissani teen, eli sinänsä niin kuin mun titteli on virallisesti siis Chief Research Officeri, joka tosin on täysin mun itse keksimä, koska mulla on oma firma. Eli mä voin ihan itse keksiä, se on täysin tribuutti Hyppösen Mikolle, koska mä menin Truusekille töihin vähäksi aikaa, mutta siitä ei tullut yhtään mitään. Mä en pysty tekemään diskuteeraavia ruotsalaisten kanssa töitä selvästikään. Niin liian vähän actionia ja liikaa juttelua. Ja mä sanoin, kun mä menin sinne töihin, niin Markus Moreille sanoin, että no tuu töihin vaan sillä eholla, että mä saan saman tittelin kuin Hyppösen Mikolla. Musta pitää tehdä Chief Research Officer, mutta sitten kun mä viihtynyt siellä, niin mä voinut vaihtaa sitä oikein enää takaisin. Ennen mun titteli oli Senior Technical Fellow, joka taas tuli siitä, että Microsoftin Mark Russinovich, eli Azure CTO, hän on vaan Technical Fellow. Niin sitten oli hyvä olla joka paikassa Senior Technical Fellow, koska kun antoi käyntikortteja, niin kaikki katsoi, että miten jumalauta se suomalainen nuori mies on nyt jo Senior Technical Fellow vaikka. Mutta että niitä voi keksiä. Mä oon siis Microsoftin MVP ollut 2011 vuodesta asti ja on itse asiassa mun työsopimus, löysin vanhan työsopimuksen isän jäämistöstä ja mä oon kirjoittanut tämän työsopimuksen, jolla minä nyt olen, niin alle 1.1.95. Eli ensi vuoden tammikuun eka päivä tulee 30 vuotta samassa työpaikassa. Se on nykyään siis minun oma firmani, mutta joka tapauksessa. Ja mä unohdin laittaa tuon timerin päälle, niin mä sain itselleni tästä pari minuuttia lisää kivasti. Mutta kierrän ympäri maailmaa puhumassa eri konferensseissa. Viime viikolla olin puolustusvoimissa koko viikon kertausharjoituksissa kyberiä. Maailma on muuttunut aika paljon, mutta mä oon ollut viimeksi armeijassa 1.1.99. 25 vuotta meni välissä, kun en käynyt armeijassa. Et se kyllä kertoo siitä, että maailma on vähän erilaisessa tilanteessa, kun tällaiset kehäraakit sinne huudetaan takaisin. Toisaalta se johtuu aika paljon siitä, että Suomessahan on niin kuin 3 kunnon erikoisjoukkoa, eli meillä on taistelusukeltajat, laskuvarjojääkärit ja sitten on kyberi, joka on aika hassu, että se on itse asiassa erikoisjoukoksi määritelty ja sinne on tosi kovat pääsykokeet sun muut, että se on vaan vähän hassua, kun katsoo sitä porukkaa, niin se on vähän erilaista, kun siellä oli samaan aikaan kassulla oli niitä muita käymässä kylässä, niin sitten sulla on kaikki taistelusukeltajat ja laskuvarjojääkärit, isoimmat kundit, mitä löydät, seisoo siinä ja sitten siellä on niinku se kyberijoukko siellä, mä saan Pythonia, kaivaan enää, joo mä oon näitten kanssa. Mutta olin siellä jo viikon ja sitten edellisellä viikolla vedin kevyen lentourakan semmoisella Helsinki, Pariisi, Pariisi, Marseille, Marseille, Pariisi, Pariisi, Viini, Viini, Pariisi, Pariisi, Helsinki. Eli tämä viikko oli vielä aika helppo. Matkapäiviä tulee reilu 200 vuodessa ja semmoista. Jos haluatte seurata, niin kauan kunnes Maski keksii jotain vielä idiootimpaa, niin olen edelleen Twitterissä. Meillä on tämmöinen pyhä sopimus tällä alalla, että sitten kun se Musk keksii jotain vielä tyhmempää, niin sitten kaikki siirtyy sinne Blue Skyhin. Se on niin semmoinen hot backup. Eli se on nyt siellä lepää. Se on samojen kehittäjien tekemä kuin Twitteri. Ainoa ero on se, että se appi on ihan paska ja siellä ei ole ketään. Mutta se onkin niin semmoinen hot backup. Et siirrytään sitten sinne, jos tilanne näyttää pahalta. Erittäin mielelläni kontaktoituisin LinkedInissä teidän kaikkien kanssa, koska etsin kovasti töitä Suomesta. Silloin ennen covidia mulla oli 208 matkapäivää, kävin 189 kertaa lentokentällä vuoden aikana ja lensin 3 tuntia enemmän kuin Finnairin pilotit lentää, joten vaimokin olisi sitä mieltä, että voisi vaikka olla joskus kotona. Mun isä oli Mannerheimin adjutantti ja se aina sanoi, että se kävi kotona ja laski lapset ja lähti takaisin töihin, niin mulla alkaa olla vähän sama, että mä tiedän, että niitä on 3 ja mä oon tosi tarkka siitä. Ei ihan varmaan, en ole nyt ihan iät ja nimet voi olla vaikea, mutta 3 niitä on. Et sen mä tarkistan kyllä joka kerta. Mutta se on oikeasti sitä mieltä, että mä voisin tehdä enemmän töitä täällä Suomessa, joten sinänsä siis kaikki linkkarikontaktit sun muut ovat erittäin arvokkaita minulle, joten mielellään. Mun oli pakko näyttää noille belgialaisille tänään tää. Te olette nähneet monta kertaa tämän kalsarikännit, mutta tämähän toimii siis tuolla ulkomailla vaan äärettömän hyvin, koska kukaan ei voi käsittää, että jollain kielellä voi olla tällainen sana.
yksi sana. Mutta tämähän nyt pari viikkoa sitten meistä tuli kuuluisia, kun tämä tuli Simpsoneissa ulos vihdoinkin USAssa. Se on se mittari siihen, että oletteko te kuuluisia vai ette, on se, että oletteko päässyt Simpsoneihin vai ei. Amerikkalaiset vähän elää silleen. Nyt me vasta kuuluisia ollaankin, kun Homer Simpson on kattonut kalsarikännejä, niin nyt vasta ollaankin. Belgialaisille oli pakko aukoa päätä aamulla pikkusen, mun on pakko näyttää tämä kuva, minkä mä otin aamulla, koska mä olin bussissa eilen menossa takaisin hotellille. Otin kuvan tieltä ihan vaan niin kuin lähetettäväksi kotiin, niin tämä on mun mielestä jotenkin niin jäätävän hieno tämä, miten he vetää noin viivat tuohon. Belgialaista tunnetusti juo aika paljon kaljaa, mutta tämä on niinku, tämä oli vielä aika hyvä suoritus. Ennen oli sellainen kohta, missä se meni silleen niinku tälleen näin ja meni välillä takaspäin ja sitten takaisin eteenpäin. Mä en niinku tiedä, miten ne saa sen aikaiseksi. Haluaisin niinku nähdä tuon laitteen, millä toi tehdään. Se kyllä niin käsittämättömän kahelipaikka Belgia. Luulisin, että on tuommoinen Euroopan pääkaupunki olevina, niin luulisin, että se olisi jotenkin semmoinen niinku rauhallinen ja sivistynyt, mutta ne koodarit sanoi mulle, että muista, jos otat kahvikupin mukaan, kun lähdet sinne paikalle, niin muista, että kahvikupissa pitää olla kansi. Mä, miten niin? Se on täällä bussikuskien kaasujalka on boolean arvo. Se oli just sellainen. Meni se bussi koko ajan silleen, ihan täysin ja pysähdys, ihan täysin ja pysähdys. Oli kyllä sellainen show, mutta ei se mitään. Vähän maagisia numeroita, jos mennään itse aiheeseen, niin jos katsotaan pari aikaisempaa vuotta, 2022-2023, tutkimusten mukaan 3 maagista numeroa. Ensimmäinen on 2 tuntia. 2 tuntia on keskiarvo, mikä kestää ensimmäisestä firman uloimman rajapinnan murtamisesta domain adminiin tai global adminiin, eli käytännössä se, missä ajassa ne pystyy murtamaan sen verkon, jos ne haluaa. Seuraava päivä on vähän hämmentävä siinä mielessä 180 päivää taas keskiarvo siihen, kuinka kauan ne on siellä ympäristössä ennen kuin ne tekee jotain. Eli ovat tosi kaukana toisistaan, joka perustuu ihan siihen, miten tämä ransomware toimiala toimii. Viimiltä tuli tuossa vähän aikaa sitten uusi tutkimus, siinä se oli 60-200 päivää, eli kuitenkin isoja lukuja. Ja tämä kertoo ehkä teille, nyt jos ajattelee ihan jotain konkretiaa, niin se tietysti kertoo siitä, että paljon on pakko olla lokeja. Täytyy muistaa, että toi on kuitenkin keskiarvo, eli sen takia sitten niitä suosituksia on, että vuoden verran logit pitäisi taaksepäin olla, jos meinaatte jotain saada kaivettua, että koska ne sinne tuli ja mistä ne sinne tuli. Windows Defenderi tai Microsoft Defender for Endpoint oletuksena kuitenkin vain 30 päivää säilöön, niin täytyy niin kuin vähän pistää rahaa sisään, jos meinaa saada oikeasti selvitettyä jotain. 2% uhreista on ihan karsea luku, koska tämä on GDPR:n jälkeinen luku, ja se on siis luku siitä, kuinka moni tulee ulos julkisuuteen murron kanssa. Se on kuitenkin vain 200, jotka ilmoittaa, että heitä on murrettu. Et jos nyt lukee uutisia, kuinka paljon on murtoja koko ajan, niin sitä ajattelee, että se on se 2%. Ja se on tietysti meille hankala, koska on vaikea saada budjettia, kun ongelma ei ole näkyvä. Niin se olisi tietysti kiva, kun ne kertoisi siitä. GDPR kuitenkin sanoi, että pitäisi 72 tunnin päästä jotain kertoa. Silloin kun mä olin TrueSecillä, niin se niin oppi kyllä karulla tavalla, että vaikka sulla on oma lakiosasto, joka menee asiakkaalle siinä vaiheessa, kun IR-keikka alkaa ja sanoo, että sun pitää julkisuuteen kertoa tästä nyt, niin se on kuitenkin asiakkaan päätös. Se on niin kuin hassu se tilanne, kuinka... Mä oon aina yrittänyt sanoa asiakkaille tai kuuntelijoille, että jos joku ryöstää pankin, niin ei kukaan syytä sitä pankkia. Jos joku käy tuosta keskustasta jonkun pankin ryöstää, niin ei tuolla ole niin lehdet täynnä, että idiootti Nordea. Ryöstettiin haulikolla, antoi rahat, olipa hölmöä. Mutta tällä alalla on tämmöinen, että mitään ei voi kertoa. Kukaan ei halua myöntää, että ei ollutkaan täydellinen. Noin numerot vaihtelee tosi paljon riippuen lähteestä, mutta ne on joka tapauksessa tosi pieniä. Se on vähän pelottavaa, ainakin mun mielestä. Mä olin puoli vuotta töissä ja mä olin vähän päälle 180 keikas mukana, eli se on aika tasan 1 per päivä. Jos mun Twitteriä lukee, niin sieltä löytyy ehkä 1 per päivä, mutta se on niinku globaali arvo. Tämä oli kuitenkin Nordics-alue. Perustuu toki tähän lähinnä, eli siihen kuinka monimutkainen toi toimiala on. Jos te pyydätte jotain Dalita tai jotain piirtämään teille, keinoäly piirtää teille ransomware gang arrest, kattokaa, niin sieltä tulee aina sama kuva. Siinä on 2 kaveria makaa nippusiteis lattialla, semmoisessa yhden makuuhuoneen kämpässä, sitten siinä vieressä on hirveä pino
Yhdysvaltain dollareita, pari kultaharkkoa ja joku 3000 SIM-korttia. Se on niin kuin aina se sama kuva. Ja tää on aina näitä tällaisia. Nyt on otettu kiinni ransomware-jengi. Se on kuitenkin todellisuudessa ne, mitä me nähdään yleisemmin, jos ei nyt ajattele jotain Lockbittia viime vuonna, niin ne on noita affiliaatteja, eli ne on näitä toimittajia. Ja tämä on tosi paljon muuttunut siinä, että ransomware-jengi on se, joka toimittaa koodi ja työkalut, jotta voitte hyökkäyksenne tehdä, affiliaatti suorittaa sen ja maksaa sitten osuuden, riippuen siitä, kuinka paljon palveluita he ostaa siltä jengiltä, niin ne maksaa siitä riippuen sitten sen osuuden sinne jengille siitä heidän saamastaan lunnaista. Access Harvesting-operaattorit kasvaa koko ajan, eli se on paljon helpompi duuni. Siinä etsitään vaan niitä heikkoja salasanoja, tunnuksia sun muita, millä päästään. Katsotaan, että noilla on Ivantis-aukko, merkataan se, myydään se pääsy eteenpäin. Ransomwaren pyörittäminen on ihan hirveet duunia. On kauhean kovaa hommaa. Siinä joutuu pitää kaikkea inventaarioa ja kauheasti kommunikoimaan asiakkaan kanssa, ja se on ihan hirveän kovaa duunia. Niin sitten jos sun vaihtoehto on niin saada 2 miljoonaa yhdestä asiakkaasta kauhealla duunilla, tai se, että sä myyt vaan 20 tonnilla käyttäjätunnuksia ja salasana jollekin, niin siinä on niin paljon isompi tai nopeampi tapa tehdä rahaa ja helpompi tapa tehdä rahaa. Joten sen takia se on toki koko ajan enemmän suositumpaa. Ja tämä toimii ihan kuin meidän bisneskonsona, eli noin maksaa lisenssimaksuja. Meillä oli täällä Lockbitti, kun veti Säkylän ulos tai alas. Mä olin silloin Trusekilla ja se karkasi julkisuuteen se tieto siitä, eli voin siitä siinä mielessä puhukin, niin siinähän oli esimerkiksi semmoinen tilanne, että se murrettiin Lockbitti 1, vaikka oli saatavilla jo 2. ja 3. versio. Mutta kun affiliaatti ei ollut maksanut SA-maksuaan tuonne jengille, niin sillä oli vanha versio. Eli kun Software Assurance-soppari ei ollut maksettu, niin ei saatu käyttää uusinta koodia. Joten no siinä oli hyvä puoli se, että se Lockbit 1, tuossa myöhemmin kuva yhdestä venäläisestä, mutta silloin vielä arvuteltiin, että onko se venäläinen vai ei, mutta sehän oli kuitenkin aika hauska tilanne sinänsä, että se ei aktivoitunut ollenkaan, jos sulla oli venäjänkielinen näppisleiska asennettuna. Sherlock voi sitten miettiä, että oliko venäläinen vai ei. Tähän on tullut isoin muutos viime vuoden aikana siinä, että nämä 2 roolia on alkanut yhdistyä enemmän ja enemmän. Käytännössä tarkoittaa sitä, että nyt ne jengit tarjoaa myöskin näitä pääsyjä. Sen lisäksi ehkä itselleen jotenkin huvittavimpi on ne tilanteet, kun sä keskustelet tämmöisen RAS-managerin kanssa. Eli sieltä, kun nykyään on kauhean hitti olla tämmöisiä Customer Success Managereja, teille aina nimetään, kun te olette asiakas, niin Microsoft tai joku nimeää teille CSM, niin nyt siellä on sama palvelu. Eli sitten kun se ransomware-affiliaatti haluaa palvelua, niin hän saa tämmöisen dedikoidun RAS-managerin, joka hoitaa kaiken tämän niin kuin asiakassuhteen tämän heidän välillään. Myyvät ne accessit suoraan, eli voitte tilata myös ne pääsyt valmiiksi, ja sitten myöskin botnetteja vuokraa paljon enemmän. Saman talon alta, one stop shop, pitää saada kaikki palvelut. Ja SLAt on ihan älyttömiä, huomattavasti paremmat service deskit kuin teillä. Ei ole pelkoa, siellä on koko ajan. Ei ole chatit vastaamassa, ei ole AIt vastaamassa, siellä on ihan porukkaa vastaamassa, että sieltä saa palvelua aina. Ainakin mä eilen jouduin yhden Singaporen lennon, jolle mun piti tänään lähteä siirtämään, niin täytyy sanoa, että kyllä ransomware-jengien asiakaspalvelu on ainakin huomattavan paljon parempaa kuin Finnairin, että voin niin kuin ihan eilisen perusteella sanoa. Tämä vaikuttaa niihin maksuihin, eli siis maksut oli ennen silleen, että se affiliaatti sai isomman kakun ja maksoi vähän vähemmän sinne, mutta sinne varsinaiselle ransomware-jengille, mutta nyt sitten ne maksut kasvaa, eli sä voit sitten valita tavallaan, että sä voit sieltä käyttöliittymästä valita komponentteja, mitä sä haluat ostaa, eli haluatko myöskin, että ne hoitaa sen harvestingin, haluatko sen botnetin tai vastaavat, eli sitten jos sä otat enemmän palveluita sieltä toimittajalta, niin sitten maksat isomman kakun siitä sun saamasta rahapotista. Ehkä isoin ja ällöttävin juttu kaikin puolin on se, kuinka paljon on unohtunut, kun ennen oli tämmöiset niin kuin sodan säännöt ja sodan lait, niin vähän samanlaiset oli kuitenkin pitkään myös kyberpuolella siinä mielessä, että ei hyökätty sairaaloihin ja sitten oli tämmöisiä reiluja ransuttajia esimerkiksi useampiakin, joilta sai jouluna alennusta. Eli jos ei sulla ollut varaa maksaa sitä kokonaan, niin sitten kun oli joulu, niin sai 50% alennusta, että olikin vain 2 miljoonaa eikä 4 miljoonaa. Mutta tämä on nyt niin kuin kaikki viimeisen vuoden aikana. Se on vähän vaikea sanoa, paljon se liittyy tähän Ukrainan tilanteeseen sun muuhun, mutta se on niin kuin hävinnyt kaikki sellainen minkäännäköinen kunnioitus niin kuin ihmisyyttä kohtaan. Että
Noi on amerikkalaisia lukuja, eli esimerkiksi toi School District, isoin niistä, minkä kanssa mä oon toiminut, niin siellä on 1100 koulua. Eli ne on siis distriktejä, näin suinkaan ne on niin kouluja, vaan että se on 1000 koulua takana tosi isoimmassa. Mutta sairaaloita esimerkiksi hirveästi. Ja jotenkin se hävisi kaikki se semmoinen minkäännäköinen niin kuin reiluus tästä pelistä. Jos sitä nyt koskaan reiluksi on voinut sanoa. Mutta. Ja meillähän nyt sitten on näitä omia settejämme. Kyllä se tuolla niin kuin missä päin vaan matkustaa, niin kyllä se Vastaamon keissi tulee joka paikassa esiin. Se on, niin kuin, se on ihan globaalisti, se on kaikkien mielestä niin ällöttävä, että sellaista ei niin kuin mistään muualta löydy. Ainoat vastaavat, missä on tehty tämmöinen distributed ransom-tyyppinen, niin on oikeastaan ollut kuitenkin vaan niin kuin näitä, missä on jotain julkista kiristetty. Että joku Kardashian on käynyt ottaa uudet tissit, niin sitten sitä kiristetään. Niin se on niin kuin ollut jollain lailla kuitenkin niin kuin ehkä vähän enemmän ymmärrettävää kuin se, että täällä on niin kuin ihmisiä hyppii silloilta tuolla, kun on teini-ikäiset ihmiset kertoo salaisuuksia terapeuteille ja niin edelleen. Mulla ei ole, mä olin itse sekä potilas että selvittämässäkin molemmilla puolilla. Sen takia mä olin silloin mediaskin aika paljon, koska mä olin tämmöinen harvinainen kumpaakin puolta edusti. Mä olin tosi vaan perheterapiassa, mua nyt ei pelota se, että sieltä hävii ne tiedot sieltä, niin kuin, että mitä siellä tapahtui siellä sessiolla, että mua enemmän ärsyttää, että mä joudun laittamaan jotain luottokieltoja sun muita sitten sen takia, että identiteetti vaarantuu, mutta ei niin kuin varsinaisesti mua nyt ei se sisältö niin kuin sinänsä mitenkään ärsytä, vaikka se joku kävisi nyt hakukoneesta lukemassa. Mutta aika karu meininki. Paljon tutkimuksia päällä tällä hetkellä siitä, että onko ransomware aiheuttanut kuolemia vai ei, koska meidän lainsäädäntö on vähän jäljessä ja sitten toisaalta on vähän vaikea sanoa, että jos se ambulanssi ei voi mennä sinne sairaalaan sen takia, että se on ransutettu, joutuu ajamaan hirvittävän pitkän matkan toiseen sairaalaan ja potilas kuolee siinä aikana siellä ambulanssissa, mutta kukaan ei oikein voi niin kuin todentaa, että olisiko hän kuollut kuitenkin, vaikka olisi päässytkin sinne sairaalaan. Sitä on aika vaikea niin kuin kontribuoida mitenkään. Vitsi, tämä oli hauska. Mä eilen mainostin tätä sessiota. Mulla oli toinen sessio eilen. Mä mainostin eilen sitä, että tulkaa tälle sessiolle, että tämä on paljon hauskempi tämä sessio. Sitten mä rusin katsoa, kun se kerroin sitä vastaavuutta ja suurin piirtein porukka itkee siellä. Mä sanoin, että tämä on tosi hauska sessio, että anteeksi, siirrytään johonkin muuhun aiheeseen. Todella mukavaa. Tuossa on paljon statistiikkaa. Saatte nämä kalvot jälkikäteen ihan vapaasti, hienoilla sirkusteemoilla, mutta joka tapauksessa tämä on tässä nyt oikeastaan vaan sen takia, että tuolla on tuo yksi lainaus tuolla, eli 70% on kasvanut varsinaisesti hyökkäysten määrä. Eli se on vähän silleen hassu jopa, koska sitten esimerkiksi Microsoftin järjestelmistä on viime vuonna löytynyt vähemmän kriittisiä haavoittuvuuksia kuin viimeiseen 10 vuoteen. Et se on niinku, ne mitä sieltä sitten löytyy on vaan niin kriittisiä, ja sitten se kertoo myös aika paljon siitä, että Linuxiin kuitenkin hyökätään ensin. Sitten vasta sen jälkeen ruvetaan tekemään tuhoja siellä Windows-puolella. Aika karu luku 5 vuoden saldot, eli keskimääräinen ransomware-maksut oli 5 tonnia vuonna 2018, nyt ne on 1,5 miljoonaa. Ja tämä taas kertoo valitettavasti siitä, että niillä on rahaa, millä sitten taas mällätä. Eli mulla on asiakas Jenkeissä, jonka murrettiin uspitikulla, ja se uspitikku, kun se kaveri vei sen siis firmaan sisään, kun sinne ei päästy mistään muuta kautta sisään, se käveli sisään, vei sen tikun ja laittoi sen sinne koneeseen, sille maksettiin $350,000 siitä, että se laittoi sen sinne. Ne on niin älyttömiä, mitä nämä voi investoida näihin. Toki he havitteli 10 miljoonaa joulualennusten jälkeen, eli oli iso kala. Mutta toki niillä on niin paljon rahaa. Sitten se vaikuttaa just siihen, että me leikitään näillä AI-jutuilla, mullakin on tuossa jotain esimerkkejä, leikitään näillä AI-jutuilla, niin sitten tavallaan me leikitään niin kuin niillä leluilla verrattuna siihen, mitä ne voi investoida. Et se on vähän epäreilu asetelma meitä kohtaan kyllä. Moni varmaan näki viime vuonna, Suomi oli erinäisten tilastojen mukaan hyökätyin maa. Tätä voi toki kontribuoida paljon jonkun Hersnerin yksittäisen datakeskuksen nimiin, mutta silti onhan se aika karua olla tällaisessa tilanteessa. Voi mennä tuolla maailmalla ja niinku, voi taivas, että ne mollas mua eilen, kun ne näki sen Windows 95-mäni. Te ette usko paljon, mä sain kuulla tänään. Siellä oli hotellissa, missä kaikki puhujat oli, kun sä panit hotellin telkkarin päälle, niin se Itävallan paikallinen ykköskanava, joka siis tuli väkisin päälle, kun sä avasit telkkarin, niin sieltä tuli Euroviisut. Tai Euroviisut, tai tämä semifinaali. Sitten aamulla, kun meni sinne paikan päälle, niin ihan joka ikinen ihminen nauraa, joka käveli vastaan. Mikä juttu?
Kaikki amerikkalaiset, me ollaan aina sanottu, että ei ole hullumpaa kilpailua olemassa kuin Euroviisut, mutta nyt meni ihan niin kuin next levelille. Mikä se oli? Onko se joku sun kaveri? Ei. Sanoinkin niille, että jos me ei voiteta, niin ensi vuonna tulee Vistaman. Se on vielä kovempi. Sitten Juman kautta me vielä jonain päivänä. Mutta joo, kertoo ehkä meidän geopoliittisesta asemasta myöskin aika paljon. Lockpitin suhteen toki eilen tuli merkittäviä uutisia, kun tämä kaveri näytettiin joka paikassa. Eli tässähän oli muutama kuukausi vähän epäilystä ihmisillä, että näinkö ne oikeasti ne virkavalta sai jotain aikaan, koska Lockpitin ilmoitettiin olevan alhaalla ja sitten yhtäkkiä alkoi kuulua kaikista tuuteista, että ei Lockpitin olekaan alhaalla, vaan hyvin voidaan. Ja se oli mun mielestä niin parasta, kun se prassaili siellä Twitterissä, että heillä on tosi hyvät recovery-proseduurit, että he kyllä pystyy palauttamaan nämä järjestelmät ja niin edelleen. Niin nyt sitten eilen tuli nämä julkistukset tästä kaverista, vai oliko se toissapäivänä itse asiassa, mutta kuitenkin eilen mediassa, niin että tässä on nyt sitten se henkilö, jota etsitään. Hänellä lienee vähän samanlaiset oltavat kuin meidän Juliuksella, että hänkin on kuuleman mukaan myöskin kusettanut vähän muita rikollisia. Että sehän on Juliuksellakin, vaikka se nyt istui kuin pari vuotta siellä linnassa varmaan, mutta siinä vaiheessa kun tuli ilmi, että hän onkin muilta huumediilereiltä vienyt rahoja, niin se voi olla rattosat 2 vuotta, kun kiva sellikaveri sattuu siihen. Ei siitä aiheesta enempää. Tuossa on se viimi vaan sen takia, että tuossa oli toi viimin 60-200 päivää kestää hyökkäyksen aloittaminen. Nämä numerot on ehkä niitä, joita mä yritän eniten toitottaa ihmisille, varsinkin tuo oikeanpuolimmainen kaavio. Eli jos hyökkäystyyppejä katsotaan, niin ransomware on selkeä ykkönen edelleen, ei siinä mitään. Mutta jos katsotaan tätä oikeanpuolimmaista, niin se mikä on nyt 2001 vuodesta alkaen itse asiassa muuttunut, eli viimeisen 3 vuotta, on se, että teidän pitäisi ymmärtää, että teitä ei murreta todennäköisimmin phishing-hyökkäysten takia niin kuin 10 vuotta ennen sitä. Aina. Phishing oli tuolla melkein 80% parhaimmillaan. Sieltä se alkoi joka kerta. Me tehtiin niin hyvää duunia, eli MFA otettiin käyttöön niin laajasti. Se torppasi sen kanavan. Ja kaikki sanoi, että pitää ottaa MFA, niin sitten kuuntelitte ja otitte MFAn, niin sitten nämä muuttu nämä tilastot. No nyt ne tilastot sanoo, että murretaan sen takia, että ette pätsää teidän koneita ne tarpeeksi nopeasti. Mutta se on tosi vaikea. Tällainen toimiala, jossa suurin osa meistäkin on elänyt sen ajan, jossa niinku pahin moka, mitä joku ylläpitäjä voisi tehdä, on se, että se asentaa jonkun päivityksen testaamatta ja tuotanto menee alas. Mene sitten sanomaan sille tehtaanjohtajalle, että kuule, me ei enää testata pätsejä ollenkaan. Että vedetään vaan, läpi vaan. Mä tiedän, että näin, mulla on asiakas tuossa Itä-Suomen puolella, jolla on esimerkiksi tilanne, että niillä on 2 VMS-palvelinta, jotka on viimeksi puutattu 12 vuotta sitten. Niin mä tiedän kyllä, niin kuin mitä te kärsitte, että älkää ymmärrätkö mua väärin. Mutta on pakko saada sitä mindsettiä muutettua. Elikkä muistatte, monet teistä muistaa ajan, jolloin vielä antiviruspäivitykset testattiin. Ensin ajettiin ne antiviruspäivitykset F-Securissa palvelimella, niin ensin ne jaeltiin siihen IT-osastolle. Katsottiin, ettei mikä hajoa. Sitten sen jälkeen vasta levitettiin kaikille. Mitäs nykypäivänä? Aika harva taitaa testaa Defenderin jokaisen päivityksen, kun se tulee 8 kertaa päivässä. Rohkeasti käsi ylös, jos joku testaa vielä jokaisen Defenderin päivityksen. Kuka ei uskalla nyt nostaa kättä ylös. Mutta siis kyllä niitäkin löytyy, ei siinä mitään. Mutta hassu on se, että meillä on nyt enemmän patcheja Windowsille, kun meillä oli niitä AV-päivityksiä silloin, kun me lopetettiin niiden testaaminen. Meillä tulee tällä hetkellä keskiarvolla 100 päivitystä per kuukausi lisää. Vinkkariin pelkästään. Noin 20 000 patchia pörssiyritykselle vuodessa, jos lasketaan kaikki. Sitä on sitä pätsättävää niin paljon, että sitä voit testaa enää. Riskienhallinta ymmärtää tämän yleensä parhaiten, jos on iso firma, niin mä menen sinne riskienhallinnan puolelle ja kysyn niiltä, että saatte valita, kumman otatte. Mahdollisesti 2 tunnin downtime palveluissa, joka tulee silloin, kun me halutaan. Me voidaan palautua siitä, me ollaan valmistauduttu siihen. Vai haluatteko mahdollisesti 3 kuukauden downtime, jota kontrolloi joku 3. osapuoli? Sitähän se oikeasti on. Se riski on. Mutta ei se auta ennen kuin se osuu omalle kohdalle. Mä olin Sveitsissä vähän aikaa, se oli ihan paras siinä. Ne soitti mulle silleen, että tuu tänne, nyt tehdään AD-tieringiä ja nyt tehdään Azure AD-tieringiä ja nyt tehdään paveja ja nyt tehdään kaikki mahdollisesti. E5 kaikille. Mä olin ihan silleen, että no niin, tietää ainakin, että
mitä on tapahtunut. Ja sitten menin paikan päälle, mä olin silleen, että varovasti sitten, että mä oletan, että teillä on niin kuin käynyt jotain, kun nyt on tätä rahaa näin paljon yhtäkkiä. Ei meillä ole käynyt mitään, mutta tuus kattoo. Sitten se saattoi mut sinne niiden lounasravintolaan, ja se näytti ikkunasta, siinä vieressä oli semmoinen toinen tehdas. Noin murrettiin. Se oli musta niin täydellinen esimerkki, että se on oltava silleen niin kuin sormella osoitettava, että se on tarpeeksi lähellä, että alkaa itseä mietityttää, että pitäisikö kuitenkin pistää ne rahat sen suojaukseen. Mutta se, niin se ei riitä. Se on yksi talo välissä, niin ei kiinnosta, mutta voi sormella näyttää. Noillekin tuli se. Mutta joo, mä teen semmoisia teepaitoja, nyt mulla on tää admin rights are not human rights, mutta mä teen semmoisen teepaidan, missä lukee patch more, test less. Se olisi se, mitä pitäisi alkaa tekemään. Ei ole helppoa, mutta ei voi mitään. Ei auta itkumarkkinoilla. Eniten hyökkäyksiä kohdistuu 500-5000 yrityksiin, joten Suomessa tosi pieni määrä. Jos ajattelee, Suomessa ehkä toi ei ihan pidä paikkaansa, mutta toi on globaali arvo. Siinä on se sweet spotti. Siinä on ne Microsoftin vulnerabilityt viimeisen 5 vuoden ajalta, joten ollaan löydetty tämmöinen aika uusi baseline selvästi. Eli tuossa on se vulnerabilityen määrä, haavoittuvuuksien määrä, mitä sieltä löytyy. Tämä on pelkkä siis Windows-käyttis. Eli 1200 on tuommoinen niin kuin aika hyvä normi, tämänhetkinen arvo on ollut jo useamman vuoden. Viime kuussa tuli 150, mutta niistä varmaan mitä 50 löysi se Google. Eli se oli aika semmoinen erikoinen ehkä kuukausi, mutta joka tapauksessa toi on semmoinen arvo, eli siitä voi helposti siis sanoa vaan, että 100 patchia per kuukausi. Se on se, mitä sinne ajetaan. Jos te olette sitä mieltä, että ne edelleen ehtii testaamaan, antiviruspäivitysten testaaminen lopetettiin silloin, kun niitä alkoi olla 1 per päivä, ja se on kuitenkin 30 vaan kuussa. Noit on 100. Mutta tiedän, että on vaikea aihe. Kriittisten määrä annetaan nyt jotain positiivista palautettakin Microsoftille, että mä saan pitää mun MVP-statukseni vielä. Eli 10 vuoden alhaisin arvo viime vuonna kriittisille haavoittuvuuksille. Mutta ehkä se kertoo enemmän kuitenkin yhdestä toisesta asiasta, joka on tämä meidän Suomen totuus. Tässä on edellisvuoden arvot, tuossa on seuraavalla kalvolla viime vuoden arvot, voidaan itse asiassa hypätä vaikka suoraan tohon. Tämä on suoraan tuolta Traficomilta, eli rahat edelleenkin menee helpoiten kuitenkin Facebook-tyyppisillä rakkauskirjeillä. Sinne sitä rahaa valuu eniten. Tänään viimeksi Belgiassa totesin yleisölle, että mulla on yksi työntekijä. Mä palkkasin ekan työntekijän 30 vuoteen, palkkasin ensimmäisen työntekijän pari kuukautta sitten. Kimmo oli mukana ja mä sanoin, että me otetaan Kimmon kanssa tästä vastuu, tästä ongelmasta, koska suomalaiset miehet on selvästi vaan ihan helvetin huonoja aviomiehiä. Koska jos statistiikasta katsotaan, niin 95% uhreista on naisia, ja jos se perustuu siihen, että joku sanoo, että mä oon entinen USAn ilmavoimien kapteeni ja mä jään eläkkeelle ja mä rakastan sua aivan yli kaiken ja haluan muuttaa Suomeen, voiko maksaa mun liput, niin jos se niin kuin menee läpi, niin kyllä meidän suomalaisten miesten täytyy niin kuin olla kyllä todella surkeata materiaalia. Et me otetaan tämä nyt sitten tässä niin kuin meidän kontolle. Me koitetaan parantaa tapamme, niin ei tarvitse sitten maksaa niitä sinne, niitä lentolippuja. Mutta tämä on ehkä hyvä osoitus vaan siitä, että inhimillisyys on kuitenkin sit se, mistä yleensä lähtee paljon rahaa menemään. Te olette varmasti tämän nähneet, nuo ulkomaalaiset ei niinkään. Mä en edes tiedä, tuleeko täältä ääntä. Ei, okei. Okay. No sehän olikin kiva juttu. Onko täältä äänet pois vai eikö se tule tuolta telkkarista tulos? Tää on HDMI:llä, mutta eihän me nyt tätä testattu äsken, kun me tätä ruvettiin säätämään. Kato HD Audio Driver. Missä on kaukosäädin? Tuolla pöydällä. No niin, nyt aletaan tunkkaamaan. Katsotaan, tuleeko täältä ääntä. Sehän voisi olla, kun se kerran tuohon suoraan menee. Mitäköhän mä sotken nyt? Kun... Ai niin. Nyt mä pilaan näiden kaiken tekniikan. Anteeksi. Eli tämän te olette varmaan nähnyt. Ei tule ääntä. Aha. No ei sit tuu ääntä. No sehän oli tosi hyvä. Tulipa tästä. Palaamme alkuperäisen suunnitelmaan. En ehtinyt oikeasti siis kokeilemaan, kun kävin tuossa taustalla, mutta tämähän oli siis viime vuoden tekniikka, eli tämä oli sitä, jossa kopioidaan kasvot, eli otettiin Hyppösen Mikko, josta on tehty klooni, ja sitten otetaan kaveri, jota kuvataan toisella kameralla ja vaan muokataan. Ja tämä näkyy tavallaan viime vuonna
semmoisena trendinä, että tällaisia oli helppo tehdä. Mä en osaa käyttää tätä PowerPointia ikinä, kun toi tekee. Tässä on mun oma klooni. Tämä tein tuossa jossain vaiheessa. Tästäkään nyt ei näe muuta kuin liikkeet, kun ei kuulu ääniä. Mutta onhan tää silleen kiva, että toi on 30 tonnin studio, jonka olisi voinut ihan hyvin jättää rakentamatta, tai nyt se voisi purkaa pois. Sitten kun klooni on kerran tehty, toi vaatii 30 sekkaa videoa, Jabran pöytämikrofonilla, eli ihan surkealla mikillä. Se on oikeasti tosi hyvä, luottakaa muuhun se ääni. Ja niin edelleen. Eli nyt tavallaan kaikki tehdään pelkästään skriptillä, eli jos mä haluan tehdä jonkun video asiakkaille, niin mä kirjoitan se skripti, mitä mä haluan sanoa, valitsen kielen, millä puhun, ja sitten valitsen naaman, millä haluan puhua. Niin se niin kuin muuttaa kaikki nämä tämän tyyliset hyökkäykset. Mutta tämä on se, millä leikitään. Tämä nyt, kyllä te erottaisitte, että sen minä olen, en mä sitä epäile, mutta sitten jos ajattelee näitä, no eipä tuosta nyt mitään, millä näitä sitten oikeasti saatiin menee läpi, eli Suomessakin löytyi ilmeisemmin noin 1 miljoona euroa menetettiin, jossa käytettiin useamman yrityksen johtoryhmän kloonia huijatakseen niitä maksuja perille. Et se, että jos Facebookissa pelkällä chatilla saa rahaa, niin se, että siitä mennään siihen, että sun pomo soittaa videopuhelun, niin on se vähän eri pelikenttää. Mutta sitten hauskaa on se, että on kuitenkin vaan tämmöistä leikkiä, ja sitten kaikki aina kun katsoo munkin kuvaa, niin ne on silleen, munkin lapset katsoo sitä, niin ne on silleen, että no ei toi näytä yhtään sulta. Mä sanoin, sun täytyy nyt muistaa, että ne katsot mua joka päivä ensinnäkin. Tai no oikeastaan ei kerran, ehkä kerran viikossa. Oi ei, nyt tuli taas paha mieli. Toivottavasti ne tunnisti. Mä olin itse täytyy ollakin ylpeä, että ne tunnisti mut siitä. Kuka toi on? Joo. No ei se mitään. Tässä on siis TEDin, voitte käydä katsoa videon tästä, sitä nyt on vähän vaikea nähdä, eli tämä on, tai siis kun ei kuule ääntä, niin ei kuule sitä äänisyntetisointia siinä samalla, tai äänikopiointia, mutta tämä on siis TEDissä sit, kun pelataan niin kuin 100 tonneilla, eli kun laitetaan kunnon laitteet. Tämä näyttää tässä nyt vähän hölmöltä, mutta tuossa näkyy kohta, kun se vaihtaa ton naaman ensin. Nyt näkyy tuossa oikealla. Eli siis livenä vaihdetaan suoraan live-striimiin naama. Ja tämä on ennalta harjoiteltu, eli tämä on tehty tästä kaverista tämä klooni ensin, ja sitten se on, niin kuin vaan syötetään tämän toisen kaverin naamalle. Ja tuossa on vielä oikea ääni siis taustalla, eli se on niin kuin äärimmäisen hyvä. Mutta sitten tämä on se friikki, on tämä loppu. Eli tässä on hänen kaveri tuolla yleisössä. Eli nyt kuvataan niin kuin TED-konferenssin virallista live-yleisöä. Ja sitten se vaihtaa ton naaman tonne live-yleisölle kenen päälle vaan. Se on niin friikin näköistä, että kyllä tämä kaikki tulee olemaan meille aika vaikeaa tämä puolustautuminen tällaista vastaan. Tosi monta kertaa kysytään, että no miten tätä vastaan puolustaudutaan, niin en mäkään oikeasti tiedä. Mutta joo, ei voi tänä päivänä vetää yhtään esitystä ilman, että jos joku AI-demo. Pakko olla jotain AI-demoja aina. Mitä meidän nyt sitten pitäisi tehdä? Kai jotain suosituksiakin pitäisi tähän saada. Se, mikä aina ihmisiltä unohtuu, on se, että jos te käytte katsoa CIS-sivuilta, Center for Internet Security, ja katsotte sieltä 18 kriittisintä tietoturvakontrollia, niin aika moni unohtaa sen, että 1 on ajantasalla oleva rautainventaario ja 2 on ajantasalla oleva softainventaario, ennen kuin tulee mitään MFAta ja Windows Defenderia. Et jos tästä pitäisi lähteä niin takaisin töihin korjaa jotain, niin se on vaan ihan sairaan tylsää, mutta se olisi se inventaario, mikä pitäisi saada kuntoon. Täysin järkeenkäypää, kun sitä miettii, että te voisi suojata mitä, jos te ette tiedä, mitä suojataan. Pystyy yhteenkään kysymykseen vastaan, jos ei teillä ole sitä inventaarioa. Tällä hetkellä rauta tietysti vielä enemmän houkuttaa. Yksinkertaistetaan näitä testeihin. Mä kerron, milloin te olette kusessa. Jos te pystytte teidän domain admin tunnuksella hallinnoimaan teidän VMwareja tai teidän backuppeja, niin soronoi ja hellät tunteet. Okay? Sen katsotte ekana kuntoon. Ei missään tapauksessa pystyy suojeltavan domainin tunnuksilla kirjautumaan niin alempiin kerroksiin, eli joko VMware tai Hyper-V:hen tai sitten sinne alle Viimiin tai Veritakseen tai mitä siellä ikinä onkaan. Se pitää ekana huolehtia kuntoon. Se on sellainen, mikä perusteella mä pystyn nukkumaan yöni hyvin. Sitten kun mä näen, kun joku kirjautuu niin kuin AD-domain-tunnareilla suoraan ainakin VMwareen, niin sitten on silleen, että voi, ja sitten mäkään en nuku, vaikka se olisi mun asiakas, kun se on niin kammottavaa.
Se on niin kuin ihan eka asia. Eli aika yksinkertaisista asioista lähdetään liikkeelle, kun aletaan suojaamaan. Sillä vaan taataan se, että pystytte palautumaan, jos jotain kuitenkin tapahtuu. Se tarkoittaa sitä, että pitää olla erilliset AD:t myös. Eli useimmilla teillä on niin paljon niitä hosteja siellä, mitä pitää hallita, että sinne tarvitaan jo oma domaini. Ja Windows, Microsoft ei enää tunnusta domainia tietoturvarajana. Domain ei ole enää tietoturvaraja, ainoastaan metsä on. Eli se tarkoittaa, että AD on jokaisella erikseen. Jos teillä on alidomaini, niin se on ihan saman tien menetetty kuin se isäntä tai valitettavasti myös päinvastoin. Siellä on tällä hetkellä sellainen reikä siellä domainissa, että se menee ihan heti koko firma, jos ne on siis samassa AD. Sitten on toi pätsääminen. No, minun firmani on perustunut tähän admin-oikeuksien poistamiseen, joten tämä on minun lempiaiheeni, mutta se on edelleenkin. Meillä on, sanotaan, että on 2 kuolematonta sääntöä Windows-tietoturvassa. 2 immutable laws of Windows security. Eli ei ole tietoturvaa, jos teillä ei ole BitLockeria ja jos te annatte adminit käyttäjälle. Molemmat on oltava kunnossa, koska jos ei ole BitLockeria, kuka vaan saa adminit. Jos on admin, niin voi poistaa BitLockeria. Eli nämä 2 kulkee aina käsi kädessä. BitLocker vaan ymmärretään ihan väärin, kun ihmiset ajattelee, että se on datasuojausta, vaikka se on vasta toissijainen toiminto siinä. BitLockerin tärkeä tehtävä on eheyden takaaminen käyttöjärjestelmälle. Eli mä kuulen näitä edelleen täällä tänä päivänäkin, kun jengi sanoo mulle, että ei meillä ole mitään dataa siellä, niin ei tarvitse salata. Eihän siinä sitä tehdä. Sehän on niin kuin epoksia. Te lyötte sen teidän läppärin, missä on ne hyvät konfiguraatiot, ja dippaatte sen sinne BitLockeriin, jotta ei kukaan muuta sitä konfiguraatiota. Koska ei sillä ole mitään merkitystä. Jos se BitLockeri on auki ja sulla on fyysinen pääsy, niin sä voit vaihtaa kaikki asetukset. Mikään ei päde, ellei siinä ole se suojaus. Tämä on tämä yleisin. Sitten menee, kun teidän mummo menee giganttiin, niin mummo menee sinne giganttiin ja sitten se on silleen, minä haluan ostaa ATK-laitteen itselleni. Sitten ne antaa silleen, mitäs rouva tekee ATK-laitteella? No minä piparkakkureseptit laitan sinne ja käytän verkkopankkia. Ajatelkaa, tämä henkilö kävelee tällä hetkellä sieltä gigantista ulos laitteen kanssa, joka on salattu. Silti mulla on firmoja, joissa esimerkiksi tavallisia työasemia ei salata ollenkaan. Ollaan vaan, että ei kun läppärit vaan, kun ne voidaan pölliä. Se mummo, niin sen puhelin ja läppäri on salattu, mutta sitten mä seison niin johtoryhmien edessä tuolla isoissa firmoissa ja nämä on siellä, meillä ei ole niin tärkeää dataa. Mä sanoin, että ei edes piparkakkureseptejä. Niin. No okei, mummon piparkakkureseptit saattaa olla todella arvokkaita verrattuna muihin salaisuuksiin, mutta elikkä adminit, kaikki käyttökset toimii samalla lailla. Anna Linuxis-ruutti, ei ole mitään takeita tietoturvasta. Anna Unixis-ruutti, ei ole mitään takeita tietoturvasta. Ihan joka käyttökset toimii samalla lailla, mutta silti Windows-maailmassa on tämä, että haluan olla admini. Ajatelkaa, että Vantaalla Tikkurilassa toimii yksi firma, jonka nimeä en voi kertoa. Mä olin joskus siellä 400 henkeä auditoriossa. Ne maksoi mulle koko päivän konsultointipalkkion. Ja mä en ollut koskenut niiden järjestelmiä. Mä en tehnyt mitään niittenkaan, kun ne otti ne adminoikat pois sieltä niiltä tyypeiltä. Mutta mut paksettiin sinne koko päiväksi vaan sen takia, että mä menin sinne lavalle 400 hengen eteen ja sanoin niille, että se oli mun idea. Näin paljon ihmiset pelkää. IT-osastot ei uskalla ottaa admineita pois. Tämä paita on olemassa saksalaisten takia, koska Saksassa mulla kävi niin, että kun homma oli tehty jo loppuun ja maaliin, niin sitten tuli ilmoitus, että nyt projekti seis. Sitten mikä nyt? Joo, tässä vaikutetaan niin paljon näiden henkilöiden oikeuksiin, että meidän täytyy mennä tuonne liiton puolelle. Sitten käytiin, kuulkaa, työntekijöiden liittoedustajien kanssa, heidän Work Councilin puolella käytiin sitten keskustelut, kun me rajoitetaan niin paljon näiden ihmisten oikeuksia. Mä sanoin, että jumalauta, firman koneet, mitä oikeuksia? Nämä on mitään ihmisoikeuksia. Siitä tuli tämä paita silloin. Pavit pitää olla käytössä. Ei saa olla sellaista tilannetta, että samalla kun näitte mun tuossa tekevän, mulla oli tässä näin tämmöinen laite, jossa minä olin Facebookissa. Jos mä tästä menen portaaliin, tämä toimii, koska mä olen tällä hetkellä billing administrator, eli minä saan hoitaa omaa laskutustani, mutta jos mä menen tästä kirjautumaan jollain tunnarilla, jolla on vähän enemmän paukkuja, toivottavasti mä oon nyt laittanut PIMin oikein sitten. Joo, ei tule edes MFA-pyyntöä, koska Azure tietää saman tien, että tämä ei ole hallintatyöasema. Eli tämä ei ole PAVI. Jos mä haluan PAVia hallinnoida, niin sitten mun on pakko avata hallintatyöasema erikseen. Hallintatyöasema pyörii täällä virtuaalikoneena. Täällä mä pystyn kirjautumaan mun DA-tunnareilla esimerkiksi koneelle. Pääsen Azureen hallinnoimaan. Tosin täällä on vähän enemmän jytyä vastassa, että täälläkin tarvitaan MFA tähänkin väliin. No, tuolla.
Mutta tässä näkyy hyvin, eli tässä on, jos mä yritän mennä vaikka Facebookiin, niin ei ole toivoakaan päästä Facebookiin. Toisaalta jos mä haluan mennä sitten taas Azuren portaaliin, niin portaalit aukeaa. Eli kontrolloidaan se tärkein asia, joka on se, että korkeat käyttöoikeudet eivät kohtaa pääsyä malwareen koskaan. Ne on aina omissa konteissa. Domain admin, jos kirjautuu jollekin muulle koneelle, niin se estetään kirjautumasta. Se olisi admini sillä koneella, jos se pystyisi kirjautumaan, mutta sen hoitaa toi tiering-malli. Ja sitten taas Paville se pystyy kirjautumaan, mutta siellä se ei ole admini ja se ei pääse Facebookiin. Mä sanon usein kavereille, että menkää kirjastoon, testatkaa. Se on niin se kauhuskenaario, kokeilkaa. Menkää tonne kirjastoon. Jos siitä kirjastosta pystyy vetämään teidän firmaa alas, niin jotain on tosi pahasti pielessä. Ajatelkaa sitä ajatusta, että kirjaston koneella täysin tuntematon päätä, ja sitten menette jonkun Citrixin kautta jonnekin ja hypitte sinne ja tänne, mutta pystytte lopulta vetämään alas se firma. Kyllä jotain on tosi pahasti pielessä, jos näin voi tehdä. Ja Azurehan on pahentanut tätä, koska Azure on yleensä niin kuin auki suurin piirtein mistä vaan. Sitten mulle tulee aina joku, että ei pääse, koska minä kävin kokeilemassa VPN, ei voi asentaa ilman admin-oikeuksia ja Kuopion kirjastossa ei ole, niillä ei ole admin-oikeuksia. Mutta kävitkö Helsingin kirjastossa? Niin joo. Kyllä niitä selityksiä aina löytyy. Tai sitten ne tulee mulle leveilemään. Mä menen sanoa niille, että meidän pitää tehdä yksi group-policy-asetus ja ai vitsi sun pavi jäi sinne toimistolle. Meidän pitää mennä hakemaan sun pavi, että me saadaan tehty group-policy. Ei tarvii, mä menen Teamweaverillä tästä. Se voi taivas. Just puoli vuotta tehnyt projekti, että näin ei kävisi, niin nää vetää. Kuka muuten joutuisi kantaa tietokoneet mukana. Ihan kamalaa. Mutta joo, pavit pitää saada kuntoon, sillä saatte pienennettyä teidän hyökkäysrajapintaa varmasti tehokkaimmin. Invest in user awareness, MFAta en edes maininnut, kun se on ihan nyt olettamus, eli toki käyttäjistä puhuttiin tuossa aikaisemmin. Uplokeri tai vastaava, eli hallinnoidaan binääriä. Tällä hetkellä on yli 1 miljoona haittaohjelmaa per päivä, joista 96% esiintyy vain kerran elämänsä aikana. Te ette pysty sitä mitenkään taistelemaan jollain Defenderillä, vaan on pakko listata hyvät sovellukset. Mulla on helsinkiläinen asiakas tuossa tekee töitä lääketeollisuuden puolella. Voisi kuvitella, että olisi aika sellainen tärkeä firma ja kova tietoturvataso. Tehtiin kuukauden ajo, katsottiin mitä ne ajaa siellä. Firman 5 eniten ajettua sovellusta. Sappi, ok. Heidän oma line of business-sovellus, ok. 3. 3D Pony Simulator. Ilmeisesti lääkärit, niiden täytyy tietää hevosen anatomiaa, joka oli sinänsä hassu, kun se oli yksisarvinen, mutta sitten oli Roblox ja sitten oli Minecraft. Että kyllä näille tarvetta on. Mutta tämä tapahtui koronan takia, siis koronan aikana tämä levisi ihan täysin lapasesti, koska ihmiset alkoi viemään kotikoneita, ymmärrettävästi kaikille lapsille ei ole omaa konetta ja niin edelleen, niin se paheni niin kuin ihan hirveästi siinä vaiheessa. Jonkunnäköinen sokki tarvitaan. Tämä on aika hirveä Fortinetin diagrammi siitä, että miten Ukraina vaikuttaa tähän, eli nämä on siis vipereita, eli tarkoittaa fake ransomwarea, eli ransomware, joka salaa teidän datat, mutta teille ei tule olemaan, ei koskaan ollut tarkoituskaan mitenkään sallia niiden palautusta, ne ei pelkästään tuhoa dataa vaan. Niitä esiintyi ennen muutaman vuoden välein, ja nyt jos katsotte 2022, niin siitähän koko silloin, kun sota alkoi tuolla, niin siitähän se alkoi, että siellä ne oli ne kilometrien jonot siellä rajalla, ja ne oli vaan sen takia, kun ne rajavalvonnan kaikki koneet oli ransutettu, eikä pystytty kirjaamaan niitä ihmisiä ulos sieltä maasta, kaikki piti käsin kirjoittaa paperille passit. Eli tämä muuttaa toki sitä, että se tulee niin sodankäynnin väline. Tämä on se, mitä mä äsken mainitsin, nämä on tässä vähän avattu, eli tässä on sama juttu, mistä mä puhuin aikaisemmin, että ei voi olla niin, että pystyy domain-tunnuksilla hallinnoimaan teidän hypervisoreita tai backuppeja, koska jokainen ransu, mitä tuolta löytyy, toimii ihan samalla lailla. Ensin ne valtaa teidän domaini, sen jälkeen ne kryptaa ne virtuaalikoneet vielä uudestaan päältä, ja sitten sen jälkeen ne vetää teidän kaikki backupit sileeksi. Joten te tarvitsette backuppeja, joita ei pysty tuhoamaan. Sama toki koskee myös logitietoa, eli näitä mä oon yrittänyt kovasti nyt porukalle nyt tässä toitottaa, koska kovasti porukka logeja kerää, mutta kukaan ei tunnu niin varmistavaa, että pystyykö ne tuhoamaan vai ei. Mä piirrän AI:lla kaikki kuvat, ettei mun tarvitsisi huolehtia copyrighteista. Joskus se ei toimi, koska mä pyysin DALI-ilta ensin, että tää on niinku 10. yritys. Mun ensimmäinen yritys on tää seuraava. Draw me a picture of immutable logs. Ne on varmasti ollut 180 päivää säilössä ne logit. Ja joskus naurattaa kyllä. Jotenkin toivoo ihmiskunnalle kuitenkin mun mielestä, että ei me niinku vielä ihan täysin syrjäytetä.
se pitäisi muistaa, että tällä hetkellä hyökätään Linuxin käytännössä aina ensin. Et jos on semmoinen Windows-mies kuin minä, niin joutuu väkisin vähän hyppäämään sinne pimeälle puolelle, kun käytännössä kaikki hyökkäykset alkaa Linuxista. Et se on aina se on se Ivanti tai se on se Palo Alto tai se on teidän D-Linkin kamera mutta ne on kaikki Linux-tietokoneita, eli se on niin kuin pakko tavallaan opetella. Se on se ensimmäinen piste aina. Tosin pahaa tällä ei vielä saa aikaa, vaan sitten se varsinainen niin kuin pahuus tehdään sitten se Windowsin päällä, mutta se pääsy sinne on aina kuitenkin tuossa Linuxin kautta. Ja se on vähän musta aukko joillekin firmoille. Se on semmoinen laitteiden käyttöjärjestelmä, jota ei niin kuin samalla lailla ehkä ymmärretä kuin mitä Windowsia. Näytin tuolla Antwerpenissä, just ne oli aivan kauhuissaan. Musta tuntuu, että nämä jutut on meille ehkä normaalimpia kuin heille, mutta näytin niin kuin siellä Antwerpenistä esimerkiksi näytin tätä Sodania, vaan siis kun ne puhuttiin siitä, että miksi RDP on, miksi RDP, miksi sitä kutsutaan Ransomware Deployment Protocol nimellä, niin sitten yleensä kun tämän niin kun näyttää, että jos tästä nyt ottaa se Antwerpenin vaikka ja lyö täältä vaan ton Browse Images ja näyttää sinne ruutuun, että miksi se RDP on se, mistä koko ajan puhutaan ja valitetaan, niin kyllähän se niin kuin aika lailla näkyy tästä heti. Että käytännössä kaikki, mitä sieltä näkyy, on saman tien RDPtä tai sitten noita kameroita sun muita, niin onhan toi ihan kauhean näköistä, kun Valtterilla on siellä kone auki ja löytyy 2003 ja kerran mä kävin tuosta katsoa sen kameran hallinnankin, kun se oli musta silloin tosi hauskaa näyttää niin kuin asiakkaille demona, että täältä pääsee hallinnoimaan näitä kameroita. Sitten siinä oli semmoinen, mä otin Japanista kameran ja siinä oli takapihalle kuvattu kamera, sitten siinä meni kultainen noutaja. Se oli tosi söpön näköinen. Sitten mä näytin sitä, että tässä, kattokaa, että se on tuollainen kultainen noutaja. Sitten yhtäkkiä sen kultaisen noutajan perään, niin sieltä konttasi semmoinen alaston nainen. Sitten mä vaan löin niin kuin paniikissa läppäri kiinni niin kuin suoraan livellä. Sitten mä en enää ikinä demoa tätä. Mutta joo, onhan tää niinku aika silleen, tälleen mä Suomessa yleensä aloitan, kun mä menen asiakkaalle, että mä sanon niille, että tässä on havaitsemani avonaiset RDPt, mitä teillä on, ja sitten ne on silleen, että no meillä ei ole yhtään RDPtä auki, Palo Altossa on RDP kiinni, ja sitten sen jälkeen sä katot, niin todellisuushan on se, että kun Windows 10 oletuksena avaa, jos sä lyöt 5G tai 4G-tikun, niin siinä vaiheessa, kun tuli toi covidi, niin porukka alkoi asentaa paljon enemmän näitä broadband-yhteyksiä, ja Vinkkarin palomuuri ja F-Securen palomuuri molemmat oletuksena avaa sen RDP sinne publikkiverkkoon. Niin sehän on niin, että ne niinku luulee, että se reuna on sieltä Palo Altosta tilkitty, mutta sieltä voi hyppiä muuri yli sitten 160 koneeseen, niin sitten hieno näyttää. Tässä on teidän käyttäjien koneet. Mutta tällaisia. Eli sitten vinkkaria toki tarvitaan siihen, että saadaan se varsinainen paha siellä aikaan. En nyt yritä tässä sanoa, että se Linux olisi jotenkin niin kuin se heikkous siinä, vaan se on se ensimmäinen piste aina, mistä mennään. Mun aika loppu. Patch more, test less. Kuten sanoimme, toinen sääntö on if you RDP, you MFA. Ei pitäisi olla yhtään RDP-yhteyksiä sallittu ilman tuommoista jotain Cisco Duo tai jotain. Cisco Duo ei maksa mitään 10 käyttäjälle rajoittamaton määrä koneita. Mitään tekosyitä ei pitäisi olla siihen, että ette suojaa kaikki RDP-yhteyksiä. Joten ne pitäisi aina saada kehiin. Lopetan tämän luennon muistuttamalla teitä kaikki, että teidän duuni ei ole enää pysäyttää vihollista. Siitä on pakko päästä siitä aivopierusta eroon. Eli se on semmoinen hirveän yleinen tietoturvaosastojen ongelma. Rakennetaan kaikkea 100%. Sitten hiotaan ja hinkataan 6 kuukautta ennen kuin saadaan tuotantoa. Jos mä menen asiakkaalle pistää pavit päälle, niin se on 2 päivää. Mutta sitten jos mä jätän sen asiakkaan yksin touhumaan ja 6 kuukauden päästä soitan, niin on silleen, me vielä vähän hiotaan näitä Kerberos-siiloja täällä, tää vuotaa ihan varmaan jostain. Sitten kun ei niinku saada aikaan, yritetään sitä 100%, vaikka sitä voisi saada. Pitäisi rakentaa 95% suojauksia nopeasti paljon päällekkäin. Paras esimerkki, ei ole nyt hotellihuoneen avainihme kyllä enää taskussa. Muista paras esimerkki on tämä, että jengi aina valittaa mulle, kun mä teen uplockeria, ja sitten ne sanoo, että no nyt me joudutaan Teamsin sallimaan täältä käyttäjäprofiilista. No sit, niin, mitä sitten? No sinne voi laittaa mitä vaan sinne. Sitten se pyörii sieltä. No, mutta mistä se nyt tietää sen sinne laittaa? Me oltiin valmistauduttu laiho tähän. Meillä on tämmöinen PowerShell-skripti. Se käy joka kansio läpi, se kopioi sen pahiksen sinne joka kansio, että se yrittää ajaa sitä. Ja kyllä se, jos ei kuule PowerShellillä, ei mene kuule 10 sekuntia, niin se käy sen sun C-aseman läpi.
Se on just se idea, että ei teidän kuulukaan suojasta silleen, koska miettikää hotellihuonetta. Jos sä meet yhteen hotellihuoneeseen tälleen sen sun avaimeskaan, se on ihan ok. Mitä tapahtuu, jos sä käyt joka helvetin oven läpi sen sun sama avaimenkaan? Ympäri koko hotellin tälleen. Se näyttää ensinnäkin tosi oudolta. Jotkut tällä alalla kutsuu niitä anomalioiksi, eikö niin? Eli me halutaan saada se paha koodi käyttäytymään niin, että se sokki pystyy erottamaan sen siitä normaalista toimenpiteestä. Ja sitten toisekseen, se on sen Securitaksen duuni. Se katsoo sieltä kameroista. Tuolla pyörii joku hörhö, kokeilee kaikki ovia. Ei se ole se lukoduuni edes tästä. Se on se Securitaksen duuni. No niin, se siitä. Kiitos paljon.